No niin, hyvää iltapäivää. Minun nimi on Jukka Alamotka ja tämä on Teku Talk. Aiheena siis myy tehokkaasti verkossa, aloita jo tänään, eli nyt ollaan päästy tämän webinaarisarjan toiseen jaksoon ja täällä meillä on tänään puhumassa Valtteri Lindholm Varustelekalta. Ja tosiaan se, että tuosta edelliskerrasta tallenne tulee myöhemmin tähän samalle sivulle, eli te saatte myöskin tästäkin tallenteen, eli jos teillä jää sitten joku webinaarisarjan jakso katsomatta livenä, niin saatte sen sitten tältä sivulta tallenteena. Ja tosiaan Tekuhan on Lapin ammattikorkeakoulun konsepti, jossa yhdistyy monialainen osaaminen niin rakentamista, tietotekniikkaa, muotoilua kuin liiketoimintaa, ja heidän kauttaan sitten Lapin alueella PK-yritykset saavat sitten nopeata tuotekehitystä, tutkimusta ja koulutusta, niin kuin nämä Teku Talk-webinaarit. Ja tosiaan tämä rahoittaa Lapin ammattikorkeakoulu ja ELY-keskus omilla erilaisilla rahoitusinstrumenteilla. Mutta aloitetaanpa taas sitten tämä homma samalla tavalla kuin viimeksi, että laitetaan vaikka nyt taas sinne linkkariprofiileja sinne chattiin, että voidaan aloittaa tämä verkostoituminen, koska se on myöskin niin kuin osa sitä, että me ollaan verkottauduttu ja haetaan niitä kumppanuuksia, jotta me voidaan myöskin tehdä liiketoimintaa ehkä laajemmilla tarjoamilla. Ja myöskin se, että laittakaa niitä kysymyksiä, mitä teiltä tulee heti tuossa jo puheen aikana tuonne chattiin, niin mä kerään niitä ja me käydään sitten Valtterin kanssa keskustelua niiden kysymysten pohjalta eli tässä on esitys noin tunti 20 minuuttia, jonka jälkeen sitten me on aikaa sitten käsitellä näitä kysymyksiä. Mutta laittakaa tosiaan ne kysymykset tulee jo heti, kun ne tulee teille mieleen, niin heti sinne chattiin. Ja tosiaan meillä on tänään Valtteri puhumassa Varustelekalta, ja Valtterihan on itse oppinut ja aloittanut jo verkkokaupan rakentamisen 21-vuotiaana rahoittaakseen opintoja, ja nyt on hyvin saanut kasvatettua Varustelekan jo sitten yli 13 miljoonan euron myyntiin. Missä kohtaa tänään mennään? Tänä vuonna olisi varmaan, no katsotaan nyt, tämä korona heitti vähän arviot sekaisin, mutta jos se nyt olisi joku 15-17 miljoonan välissä, niin tyytyväisiä olla. Kyllä. Eli tosiaan myy armeijan ylijäämävarastoon ja siitä se lähti 2003. Ja Valtteri on tosiaan palkittu nuori yrittäjä ja myöskin se, että tänään me kuullaan vähän mitä siellä Varustelekan konehuoneessa oikeasti on tapahtunut. Ja Varustelekan verkkokauppa on myös palkittu parhaana verkkokauppana vuonna 2014. Eli ei kai muuta sen pidettyä puheitta, Valtteri, ole hyvä, lava on sinun. Yes. Eli moikka vaan, olen Valtteri ja niin kuin sanottiin, niin mä oon tuon Varustelekan aikoinaan vuonna 2003 perustanut ja tässä nyt sitten kerron sillä kokemuspohjalla, että miten verkkokauppa erityisesti teknisesti pistetään pystyyn ja mitä siihen liittyy. Tämä mun luento perustuu luentoon, jota mä oon vetänyt monta kertaa, mikä niin kuin, tavallaan käsittelee laajemmin koko verkkokauppaa. Ja siinä ajatuksena on, että mulla on semmoinen 2 tunnin setti, mikä sun pitää kuulla, jos perustat verkkokauppaa tai rakennat verkkokauppaa olemassa olevalla liiketoiminnalla. Ja mennään slideille eteenpäin. Ihan kaikilla firmoilla pitäisi olla verkkokauppa. Mä en oikein nyt heti keksi semmoista firmaa, joka mukaan ei verkkokauppaa tarvitsisi. Tiedän kyllä monta firmaa, jotka niin kuin kipeästi kaipaisivat verkkokauppaa. Ja tässä mun slaidissa näkyvillä on mun toinen verkkokauppa. Eli Varustelekan lisäksi niin mulla on semmoinen verkkokauppa kuin Valtteri Lindholm, joka myy itseäni. En myy seksuaalisia palveluita, vaikka sekin olisi itse asiassa verkkokaupan kautta mahdollista, koska niitä ei saa välittää, mutta niitä saa myydä itse, niin sä voit itse perustaa oman verkkokauppa sitäkin liiketoimintaa varten. Mutta mä oon jo pitkään myynyt keynote-puheita, koulutuksia ja konsultointia, koska niin kuin, olenhan tietysti paras ihminen kertomaan Suomessa, että miten verkkokauppa tai siihen liittyvät asiat kannattaa järjestää.
Ja tuossa olikin jo kysytty, että miten niin kuin koulutustoimintaa myydään verkkokaupassa, niin sitä myydään niinkin yksinkertaisesti, kun perustetaan verkkokauppa, tuotteistetaan palvelut ja lähdetään myymään. Ja tämä oli mulle, mun niin kuin konsultti- ja puhefirmalle tosi hyvä juttu pistää verkkokauppa pystyyn. Olen tänäänkin MySpeakerin tiloissa ja MySpeaker ei kerro, mitä keynote-puhe maksaa. Nämä siis niin kuin välittää puhujia, mutta niiden sivulta ei saa tietää, että mitä puhujat maksaa. Niin kuin, tuleeko paljon kauppaa? En usko, että tulee. Tai siis voisi tulla paljon enemmän. Tiedän kaksi puhujaa Suomessa, jotka ylipäätään kertoo, että paljon heidän puheensa maksaa. Toinen on minä ja toinen on Katleena Kortasuo, ja mä voitin Katleena sieltä, vaan että mulla on verkkokauppa ja Katleenalla ei. Mutta tämä oli just mielenkiintoista, että esimerkiksi mä kävin, voitte sitten kuvitella Rovaniemellä, ihan hirveän pitkä matka ihan mistä tahansa, kun lähdet liikkeelle, niin menin sinne ja se puhe maksoi saman verran kuin mitä mun puhe Helsingissä, koska kaikki mun puheet on sama hintaisia. Mulla on semmoinen setti, että jos sulla on yksityinen firma, niin 2,5 tonnia mä tuun pitää puheen sulle sun valitsemassa paikassa, kunhan se on Suomessa. Oli se sitten meidän naapurissa tai piti mun tehdä 2 yön reissusta varten, mutta mä tuun. Ja julkishallinnolle 1 900 €. Kiinteät hinnat. Ja tää on just tosi tärkeää verkkokaupassa, että kun sä teet verkkokaupan, niin sun on pakko tehdä tuote, jonka voi lisätä ostoskoriin. Ja se ei ole sitten enää semmoinen, että soita ja kysy lisää, vaan sun pitää kertoa kaikki olennainen siitä tuotteesta tai palvelusta, ja sun pitää määritellä se hinta selkeästi. Ja sitten se lähtökohta on se, että kun se asiakas herää 3 aamuyöstä ripuliin ja selaa Facebookia vessanpöntöllä kärsiessään, niin se pystyy näkemään sun Facebook-mainoksen, sitä kautta klikata sieltä itsensä sun verkkokauppaan ja ostaa sulta sen tuotteen tai palvelun, mitä sä oot myymässä. Niin kuin just sillä hetkellä 3 aamuyöltä tehden ostopäätökset sun tuottaman matskun perusteella ilman, että sun asiakaspalvelu pystyy sitä auttamaan. Tämä on se, mitä verkkokauppa tekee. Ja mun mielestä kaikki asiat voidaan vääntää verkkokaupassa myytäviksi. Varsinkin kun olen puhekeikossa käynyt paljon maakunnissa, missä sitten paikallista kivijalkaa koitetaan saada olemaan vielä jossain määrin hengissä, niin aina tulee puhetta siitä, että voi kun on nämä isot firmat, että on Prismaa ja City Marketia ja Intersporttia ja Amazonia, ja eihän heidän kanssaan voi kilpailla. Niin voi. Näiden isojen toimijoiden, toki niillä on niin kuin kiistatta se, että niillä on helvetin isot ostot ja sen takia ne pystyy myymään halvemmalla kuin muut. Mutta tärkeintä on se, että ne pystyy myymään pienemmällä katteella, koska ne on niin helvetin tehokkaita. Ja verkkokauppa, jos pistät verkkokauppa pystyyn ja sun koko liiketoiminta oikeasti sitten sinne verkkokauppaan, niin sun on pakko ruveta aivan äärimmäisen järjestelmälliseksi. Ja se johtaa siihen, että sun toiminnasta tulee tosi tehokasta. Ja kivijalan ongelma on se, että sitä voi pyörittää vähän niin kuin vasemmalla kädellä humalassa. Ja silti se niin kuin, ainakin yleensä ovet auki ja asiakkaat pääsee sisään, jos ne ikinä uskaltaa. Mutta verkkokaupassa sä et voi sillä tavalla touhuta, vaan se on mentävä saman byrokratian mukaan kuin vaikka Prisman kokoisessa kaupassa. Ja tämä on just se etu, minkä takia kaikkien firmojen pitäisi perustaa verkkokauppaa. Niin mukaan ei ole mun verkkokaupan kautta ikinä ostettu niin, että joku ihan ostoskorin kautta tekisi tilauksen mun puheesta. Vaan aina ne siitä tuotekortista nappaa, että missä on yhteistiedot, ja sitten ne lähettää sähköpostia tai Facebook Messenger viestiä, että moi, että meillä on sitten puhekeikkaa tiedossa, että suostutko tulemaan. Tärkeää ei ole se, että niin kuin, tuleeko se raha sen verkkokaupan ostoskorin sivun kautta. Tärkeää on se, että missä se ostopäätös tehdään. Verrokkina Ikea, että eihän kukaan ikinä tilaa Ikeasta yhtään mitään himaa. Siis se niiden niin kuin, verkkokauppakokemus siinä vaiheessa, kun sä yrität saada ne tavarat toimitetuksi sun kotiin, niin se on ihan hirveetä. Mutta se homma Ikeassa onkin se, että sä meet selaamaan niiden katalogia, joka nykyään löytyy jokaisen taskusta ja näyttää täältä. Tässä on Ikea-katalogi. Ja sitä kautta sä teet ne ostopäätökset ja sit sä meet sinne valtavaan kivijalkamyymälään ja teet ne ostokset. Eli kun puhutaan verkkokaupasta, niin pitää päästä irti siitä, että se olisi jotakin rajoittunut sellaisen toimintaan, että myydään vain fyysisiä tuotteita postimyynnillä. Ei, vaan kyse on siitä, että se on tapa kertoa sun tuotteista ja palveluista ja markkinoida. Ja se, että millä tavalla saat rahat irti asiakkaalta, niin sillä ei ole mitään väliä, kunhan sulla on se verkkokauppa
tärkeänä osana sun tuotteistosta ja markkinointia. Tosiaan verkkokauppa tekee ihan sairaan hyvää kivialalle. Niin kuin mä just sanoin, että ei tarvitse lähettää yhtäkään pakettia. Tärkeää on, että asiakkaat tietää ne tuotteet jo ennen kuin ne tulee sisään sun kauppaan. Ja toisaalta myös se, että sä pystyt seuraamaan niitä asiakkaita internetissä, kertoa sun tuotteesta, sun kaupasta, sun palveluista, ja sillä tavalla houkutellaan ne ihmiset sitten sinne sun kivijalkakauppaan. Toisaalta mun kokemus on, että ainakaan pääkaupunkiseudulla niin sä et perusta verkkokauppaa ilman, että sillä on kivijalkaa. Et mun ensimmäinen kivijalka-asiakas tuli 2 viikkoa sen jälkeen, kun mä perustin varustelekan. Mä olin himassa, niin kuin kalsareillani tietokoneen ääressä, niin kuin kaikki kunnon kansalaiset. Ja sitten näin, että joku auto ajoi pihaan. Mä asuin silloin semmoisen omakotitalon alakertaan rakennetussa kaksiossa. Ei ollut enää aikaa laittaa valoja pois, niin tiesi, että ainakin niin kuin meidän asunnossa joku on kotona. Ja sitten mä katsoin ikkunan verhon takaa, että ei saatana, se tulee meidän ovelle, mitä mä nyt teen, äkkiä pitää etsiä housut. Ja sitten siellä ovella on joku tyyppi, joka sanoi, että hei, mä oon etsimässä varustelekaa ja kartta jostain syystä osoitti mut tänne, että osaat sä neuvoa, että missä tämä varustelekaa. Mä sanoin, että hei, joo, varustelekaa toi vanha ruostainen pakettiauto tuossa pihalla, että mitä sä haluat, ja kaupat tuli. Ja niitä asiakkaat rupes tunkee ovista ja ikkunoista sen verran paljon, että heti kun mulla vaan oli rahaa hankkia ihan oikeat toimitilat ja lopettaa se tavarahilloaminen himassa, niin sitten perustin kyllä oikean kivijalan varustelekalla. Ja tällä hetkellä varustelekalla on semmoinen noin 1004 myymälä. Se on toki Helsingissä, että sillä lailla easy, että siinä on 2-3 miljoonaa suomalaista, mitkä ehtii työpäivän jälkeen käydä varustelekassa. Mutta Helsingin mittakaavassa niin se on ihan hevon perseessä. Et se on niin vaikeasti löydettävä paikka, missä ei todellakaan kukaan kävele vahingossa meidän myymälä ohi. Ja silti sieltä tulee aivan jäätävät summat fyrkkaa. Paitsi tietysti juuri nyt. eli tässä vielä vähän tilastoja siitä, että miten korona vaikutti varustelekaan. Eli kun normaalisti meidän myymälä on tuonut kuitenkin melkein puolet meidän kotimaan liikevaihdosta, niin koronan myötä se tippui ihan todella pieneen murto-osaan. Silti huhtikuussa me myytiin jotain 40% enemmän, tai 37,5% enemmän kuin viime vuoden huhtikuussa, vaikka se meidän myymälä kyykkäsi ihan totaalisesti. Ja vaikka jengi on lomautettuna ja niin edelleen, niin on niillä edelleen jonkin verran rahaa, ja ne haluaa edelleen käyttää sitä rahaa. Ja kun sitä rahaa ei oikeastaan enää pysty käyttämään missään kivijalassa, niin sitten se on siirtynyt niille verkkokauppiaille, joiden verkkokauppa oikeasti toimii. Ja sen takia me luultiin, että meillä menee tosi huonosti, mutta sitten sitä rahaa vaan koko ajan, joka päivä tuli rahaa, ja sitten me mietittiin, että ei saatana, että mitä tämä toiminta on. Mutta tästä nyt näette, että tosiaan verkkokauppa enemmän kuin paikkas meidän kivijalamyynnin menetyksen, ja mikä oli tosi mielenkiintoista on se, että ulkomaan verkkokauppa räjähti ihan käsiin. Että me ollaan tosi pitkään, monta vuotta ahkerasti koitettu saada ulkomaalta rahaa, ja tarkoitus on, että reippaasti yli puolet meidän liikevaihdosta tulisi ulkomailta. Niin me ollaan kohta siinä pisteessä, että näin käy. Meidän ulkomaan nettikaupan liikevaihto on tosi lähellä meidän kotimaan nettikaupan liikevaihtoa. Ja jos tämä kehitys jatkuu, niin tosi hienoa ostaa ulkomailta tavaroita ja sitten myydä ne kalliimmalle ulkomailla, rahat jää Suomeen. Yksi hirveän tärkeä juttu on se, että verkkokaupan perustaminen olemassa olevalla kivijalalla, niin se pakottaa katsoa silmiin ikäviä tosiasioita. Ja se on esimerkiksi se, että jotkut tuotteet on vaan niin paskoja, että sun asiakkaat ei halua niitä, ja ne on niin paskoja, että sä et itsekään halua niitä. Et kun sä lähdet rakentamaan verkkokauppaa, ja sä ihmettelet jotain sun tuotetta ja mietit, että minkä takia mun pitäisi tälle tehdä merkintä mun tuoterekisteriin, minkä takia mun pitäisi tästä ottaa kuvat, kirjoittaa siitä kuvaus, miettiä mitä tää maksaa, että ei tää ole sen arvoinen, niin silloin se ei todellakaan myös sen arvoinen, että se lojuu sun hyllyillä. Useimmilla kaupoilla on ihan liikaa tuotteita. Ja sitten kun sä perustat verkkokaupan, niin se pakottaa sut näkemään vaivaa jokaisen tuotteen eteen. Ja jos se vaivan näkö on kalliimpaa ja vaikeampaa kuin mitä sit tuotteesta saatava hyöty, niin se on vaan herätys sille, että tätä tuotetta sä et tarvitse. Et siinä vaiheessa, kun sun on pakko laittaa kaikki sun tuotteet rekisteriin, sun on pakko seurata, että minkälaisia, mitä sulla oikeastaan on varastossa ja paljonko niihin on rahaa sitoutunut, niin
monet kivijalat olen käynyt katsomassa ja todennut, että voi kun teillä olisi tilastot, niin te tietäisitte, että kuinka paljon te olette käyttänyt rahaa paskaan, mikä ei tule ikinä menemään kaupaksi kenellekään. Ja sitten tosiaan verkkokaupassa on myös se mielenkiintoinen puoli, että sä et voi niinku henkilökohtaisesti painostaa ihmisiä. Et yksi mikä kivijalassa vähän hämää toimintaa on se, että jos sulla on ekstrovertti myyjä, niin se voi olla hyvin taitava myymään ihmisille asioita, mitä ne ei oikeasti tarvitse tai halua. Niin sille saattaa tulla sen takia hämärtynyt mielikuva siitä, että mikä menee oikeasti kaupaksi ja mikä ei. Verkkokauppa pakottaa sut katsomaan ihan vaan sitä, että mitä ne tuotteet itsessään myy. Että jos se tuote itsessään ei kiinnosta ihmisiä, niin se kertoo siitä, että ei sun kauppakaan ole semmoinen, että sinne sitten vapaaehtoisesti toista kertaa enää tulee, jos sä oot yhden kerran saanut myytyä ihmisille tavaraa, mitä ne ei oikeasti halua. Sitten kuitenkin myös niin, että jos sulla on kivijalka ja sitä pitäisi jollain tavalla mainostaa, niin mä suosittelisin, että perustat sille verkkokaupan ja lähdet mainostamaan sitä internetissä. Ja todennäköisesti se on niin tehokasta, että sun ei tarvitse mitään muuta mainostuskeinoa käyttää. Tämä johtuu siitä, että verkkokaupan kautta sä pääset ensinnäkin esittelemään ihan oikeasti, että mitä tuotteita sulla on. Sitten sä saat ihmisen selaamaan sun verkkokauppaa, jonka perusteella sä pystyt näyttämään mainoksia vain niistä tuotteista, mitä siitä ihmistä oikeasti kiinnosti. Ja sitten sen jälkeen tällä tavalla sä saat ne ihmiset kiinnostamaan sun tuotteista. Ja sen jälkeen niin kuin pikkuhiljaa hivuttaa ne ostoksille. Ja tosiasia on se, että me ollaan paljon enemmän Facebookissa ja muissa internet-asioissa kuin mitä me ollaan kivijalkakaupoissa. Me ollaan joka päivä monta tuntia internetissä. Ja me ei monena päivänä välttämättä olla yhtään kaupoissa. Ja ne firmat, jotka pääsee mainostamaan siellä, missä ihmiset on koko ajan, niin heidän tuotteet menee paremmin kaupaksi. Kuitenkin verkkokauppaa ei voi vaan tälleen pistää pystyyn. Et nyt kun on korona ja äkkiä pitäisi laittaa verkkokauppaa, niin se ei ole mikään 2 viikon tai kuukauden homma, vaan se on pitkäjänteinen prosessi, missä pitäisi muuttaa koko firma. Ja nyt mä käsittelen tätä tavallaan siitä lähtökohdasta, että olisi olemassa oleva kivijalkakauppa, joka myy fyysisiä tuotteita, mutta suuri osa näistä asioista on ihan suoraan käännettävissä vaikka nyt majoituksen myyntiin tai palveluiden myyntiin tai digitaalisten tuotteiden myyntiin, että ei se ole sen kummempaa. Mutta erityisen niin kuin hankala tilanne on, jos myydään fyysisiä tuotteita, koska silloin on mahdollisuus saada se firma semmoiseen sekasotkuun, että siellä on tosi vaikeaa tehdä tuottavaa työtä. Mä oon kirjoittanut walterilinson.fiihin artikkelin, se on muutenkin nettisivu, jota kannattaa käydä lukemassa. Mä oon sinne niin kuin ilmaiseksi ja hyvää hyvyyttä niin kirjoittanut sinne kaikenlaisia ohjeita yrittämisestä ja varsinkin verkkokaupasta ja internetissä markkinoinnista. Ja sen artikkelin nimi on Ohjeet yrittäjälle, joka harkitsee ensimmäisten työntekijöiden palkkaamista. Ja se idea siinä on, että kun sä pistät sun firman verkkokauppavalmiuteen, niin sitten sen jälkeen sä pystyt ottaa vaikka paskoja työntekijöitä ja silti ne tuottaa väkisinkin hyötyä sulle. Pienten yritysten rekrytoinnin suurin ongelma on se, että ne yrittäjät on aina poikkeuksetta helvetin huonoja työnantajia ja niiden työpaikalla on tosi vaikeaa olla töissä, ellei satu olemaan itse se yrittäjä. Ja tämän takia pienet yrittäjät joutuu palkkaamaan vain kaikista parhaimpia, älykkäämpiä ja ahkerampia ihmisiä, koska niin kuin tavalliset ihmiset, joilla ei ole jotain yliluonnollista motivaatiota siihen työntekoon, niin ne ei pärjää niin huonossa työympäristössä. Eli vaihe 1. Tehdään selkeä hyllyjärjestelmä ja siivotaan tilat. Ja harvassa on firma, jossa näin on. Et jotkut firmat on sellaiset, kun mä oon tullut konsultoimaan, niin ne on yrittänyt siivota, mutta silti niiden on vaikea peittää sitä, että okei, heillä ei nyt roskia lattialla. Mutta enpä ole vielä tullut semmoiseen firmaan, joka olisi valmiiksi tehnyt sillä, että heillä on osoitteisto hyllyssä, ja joka hyllyssä olisi niinku sitä tavaraa, mitä siellä pitäisikin, ja jossain on tietokonerekisteri, missä tiedetään, että hylly taka 03 rivi 2 lokero 4 on mustat Fruit of the Loomin teepaidat koko ajan large. Mutta tämä on just se, mihin pitäisi pyrkiä, että on siistit ja selkeät hyllyt, joissa jokainen lokero on
jokaisella lokerolla on oma osoite. Ja sitten jossain on rekisteri, missä on kerrottu, että mitä jokaisessa lokerossa on. Ja sama koskee myymälähyllyjä. Et seuraava kerran, kun menette ruokakauppaan, niin voitte katsoa, niin siellä yleensä on pienet numeromerkinnät niin, että myyjät tietää, että tämä on nyt hylly numero 5. Ja tämä on vaikka B13 lokero. Ja siihen tulee sitten ananaspalat mehussa. Ja sitten toinen on tosiaan se, että tilat pitää siivota, että tosi monessa firmassa ylipäätään se roskien laittaminen roskiksi on vaikeaa. Se johtuu siitä, että roskikset on liian pieniä ja niitä on liian vähän ja ei tullut rutiiniin roskien huoltoon. Ja nämä on pakollisia, jos perustetaan verkkokauppa. Sitten vaihe 2 on se, että tehdään erikseen tilat tuotteiden vastaanottamiseen, lähettämiseen ja myymällä valmisteluun, mikäli löytyy kivijalkakauppa. Ja tässä esitykseni kuvassa on nyt varustelekan lähettämispöytä. Tuossa vasemmalla hyvin epäselvästi näkyy liukuhihnanpää ja sieltä tulee puolivalmiita paketteja ja tässä pöydällä on tarkoitus näyttää viivakoodilukija paketille. Sen jälkeen teipata se paketti kiinni ja liimata printeristä tuleva osoitekortti kiinni siihen pakettiin. Ja sillä pöydällä ei saa tehdä mitään muuta. Minkä takia tässä pöydällä ei ole mitään muita välineitä kuin mitä tarvitaan pakettien sulkemiseen ja osoitekorttien liimaamiseen. Ja tämä on semmoinen, että missä tahansa firmassa, mitä ikinä prosesseja siinä firmassa onkaan, niin niille kaikille prosesseille lähtökohtaisesti pitäisi saada omat työtilat, missä ei tehdä mitään muuta töitä. Koska jos sulla on vain yksi pöytä, missä sä teet kaikkea sun firmassa, niin aamulla sä istut siinä ja siinä on läppäri ja helvetisti tyhjiä kahvikuppeja, sit pitäisi yhtäkkiä lähettää tavaroita, niin totta kai sä tuot ne tavarat siihen sun läppärin päälle, sä kaadat niitä puolitäysiä 2 viikkoa vanhoja kahvikuppeja ympäriinsä, ja niin sitten seuraavassa tavaraa tulee sisään, sä jätät sun lähettämisen kesken, sä rupeat laittaa lisäkamaa siihen päälle, ja kaikki on vitullista kaaosta, mistä ei tule yhtään mitään. Ja tämän takia justiinsa tavaraa vastaanotossa pitäisi olla yksi pöytä, joka on aina tyhjä, niin että kun sitä tavaraa tulee, niin se voi heti nostaa sen laatikon, purkaa sen, siinä on työkalut, mitä siinä tarvitaan. Tavaran lähettämiselle pitäisi olla oma pöytä, missä on vaan nämä asiat. Ja sitten toimistopöydät on toimistopöytä ja sinne kuuluu ne puolitäydet kahvikupit. Tosiaan vielä varustelekassa meillä on omat huoneet näille jokaiselle toiminnalle. Tämä varasto on yksi valtava halli, mutta siinäkin on niin kuin tavallaan sermeillä ja muulla rakenteilla tehty huonemaisia tiloja jokaiseen eri prosessiin. Et meillä on myymälävalmistelussakin on oma huone, mihin viedään sitten tavarat. Sitten niihin laitetaan viivakorit, jos niistä ei löydy, hinnat näkyvillä. Pistetään valmiiksi henkkariin ja siitä ne menee myymälään. Ja myymälässäkin meillä on, niin kuin sanoin, selkeästi numeroitu hyllystä, jossa on osoitteet, niin että jos niin kuin nyt juuri sinä tulisit varustelekaan ja sun tehtävänä olisi viedä tavaraa myymälään, niin sä pystyisit siihen käytännössä ilman mitään ohjeita. Sulla on tässä semmoinen pieni pärjä, että siinä kerrottaisiin tämän näköinen tuote hyllyyn tämä ja alussa joutuisi käyttää karttaa, mutta sitten sä oppisit ne hyllyt ulkoa. Ja tämä onkin varustelekassa nimenomaan se, että meidän varustelekassa me käytettiin kehitysvammaisten ammattikoulua, mistä me saatiin todella motivoituneita ja taitavia ihmisiä. Ja me luotiin semmoinen järjestelmä, että ne pystyivät ilman avunpyyntöjä tekemään tehokkaasti töitä meidän varastossa. Ja sitten me vedettiin vaikeustaso niin kuin ekstremeen ja otettiin yläasteen työelämään tutustujia, jotka ei ollut yhtään motivoituneita, mutta silti me saatiin ne tekemään tuottavaa työtä ilman erillistä ohjeistusta. Ja jos sä saat tämmöisen järjestelmän aikaan sun verkkokaupan varastoon ja myymälävalmisteluun, niin sen jälkeen sun firma on ihan todella tehokas ja tuottavaa, se ei tee virheitä. Siihen kannattaa pyrkiä. Ja se järjestelmä kannattaa tehdä, vaikka sitä firmaa pyörittäisi yksin, koska jos sä olet yksin yrittäjä, niin sun tärkein työtehtävä olisi markkinoida ja löytää tuotteita. Ja kaikki muu on semmoista, että sun pitäisi saada se niin nopeasti alta pois kuin vaan mahdollista. Ja siihen se toimii ainoastaan silloin, kun sulla on hyvä järjestelmä. Sitten vaihe 3. Otetaan käyttöön toiminnanohjausjärjestelmä eli ERP. Toiminnanohjausjärjestelmä on siis käytännössä myyntijärjestelmä. Ja jotkut kysyvät, että onko se niin kuin joku kirjanpitojärjestelmä, niin ei. Mun mielestä kenenkään yrittäjän ei pitäisi koskea kirjanpitoa pitkällä tikullakaan. Sitä varten on kirjanpitäjät, ja jos sä oot tosi hyvä käsitellä kirjanpitoa, niin rupea kirjanpitäjäksi, äläkä yrittäjäksi. Myyntijärjestelmässä käytetään tuotteita tai ajanvarauksia
asiakaspalveluita, kaikki myynti, laskutus, tilastot, kaikki tällaiset löytyy sieltä toiminnanohjausjärjestelmästä. Ja normaalissa kaupassa esimerkiksi tämä on se, missä sun kassa toimii. Ja en suosittele ottaa verkkokauppaa käyttöön ilman toiminnanohjausjärjestelmää, ellei kyseessä ole jotenkin tosi kapean sektorin käytännössä automatisoitava palvelu. Eli toi walterilindholm.fi on edelleen semmoinen, että siellä ei ole toiminnanohjausjärjestelmää, koska siellä nyt on tällä hetkellä joku 4 tuotetta, ja mä rupean kohta myymään mun luentoja videoina, mutta nekin on semmoisia, että ne sitten ne toimitetaan automaattisesti asiakkaille ja mitään muuta mitään oikeastaan ei tarvitse tehdä, että sit vaan jossain vaiheessa koettaisiin jaksaa automatisoida sen, että myyntiraportit menis automaattisesti kirjanpitoon, mutta sekään ei ole kauhean haastava ongelma. Mutta hetikin jos ruvetaan vaikka myymään useamman työntekijän aikatauluja, niin jos on pelkkä se ajanvarausjärjestelmä, niin siitähän tulee toiminnanohjausjärjestelmä. Ja sitten jos myydään fyysisiä tuotteita, niin kyllähän niistä pitää olla rekisteri, ja kaikista sit myynnistä pitää olla rekisteri, niin siihen parasta on toiminnanohjausjärjestelmä. Ja kamalinta olisi semmoinen tilanne, että sulla olisi erikseen vaikka kassakoneet pitäisi räjäyttää, ja pitäisi laittaa joku uhkasakko, että jokainen päivä, kun sulla on kassakone sun firmassa, niin se maksaa 50 € uhkasakkoa per päivä. Niin siis jos on kassakone, erillinen tietokone, vaikka passeli-tietokoneelma ja sitten vielä erillinen verkkokauppa, niin kannattaa mennä töihin jonnekin, ehkä kannattaa enää olla yrittäjänä siinä vaiheessa. Ei, kannattaa olla yrittäjänä, sulla on varmasti hyvä yritysidea, mutta sen jälkeen kannattaa miettiä, että mitä helvettiä mä teen, mun elämäni on kaaosta, mun on pakko laittaa tää kuntoon. Hankin toiminnanohjausjärjestelmän. Kaikki tuotteet tai palvelut ja muut vastaavat sitten lisätään sinne toiminnanohjausjärjestelmään, ja tästä ei tehdä poikkeuksia. Jos jotkut asiat on semmoisia, että niitä ei jakseta lisätä sinne toiminnanohjausjärjestelmään, niin ne lahjoitetaan pois tai viedään kaatopaikalle. Ja toiminnanohjausjärjestelmää tosiaan otetaan sen verran vakavasti, että ihan jokainen tuote tuotteistetaan. Ja esimerkiksi vihreä paita on mielikuvituksen tuote, ei ole semmoista asiaa kuin vihreä paita. Sen sijaan vihreä paita kokoaa large on jo ihan oikea konkreettinen asia, eikä pelkästään mielikuvituksessa. Ja se tuotteistuksen taso pitää olla nimenomaan sillä, että se niin kuin jokainen yksilöitävä asia, mitä sä myyt, niin se on yksi tuote. Tuotteita ei tilata sille, että soitetaan sille mukavalle tukkurille ja jutellaan paskaa ja sitten siinä samalla vahingossa tilataan asioita. Tai silataan kivan tukkurin nettikauppaa ja klikkaillaan ostoskoriin juttuja. Vaan tuotteet tilataan järjestelmän kautta ja lähdetään niin, että otetaan tilastot siitä, että minkä varustosaldot on nollissa tai menossa nollille. Katsotaan paljonko ollaan viime vuonna samaan aikaan myyty ja sen perusteella rakennetaan, mitä meillä tällä hetkellä pitäisi olla varastossa. Ja sitten tehdään se tilaus. Ja sitten jos tilataan jotain juttuja, mitä ei ole vielä ikinä hankittu, niin ensin luodaan niistä tuotejärjestelmään ja sitten vasta tilataan ne. Sitten tuotteet vastaanotetaan järjestelmän kautta. Tarkoittaa siis sitä, että kun sulle saapuu sitten se tavaraerä, niin sitä ei suoraan laiteta hyllyyn, vaan ensin otetaan järjestelmä auki, katsotaan sieltä järjestelmästä, että mikä hyllypaikka millekin tuotteelle on. Jos ei ole hyllypaikkaa merkitty, niin sitten löydetään tyhjä hyllypaikka, merkitään se sinne järjestelmään ja vasta sen jälkeen viedään se tuote sinne hyllyyn. Et koko ajan täysbyrokraattisuus sen järjestelmän kanssa. Ja tästä saadaan semmoinen tilanne, että kaikkien tuotteiden varastosaldo tiedetään, ja se on totta, ja sitten me vielä tiedetään, että mistä ne löytyy. Ja tämän pitäisi olla niin kuin minimi kaikissa tuotteissa, kaikissa firmoissa, jotka myy fyysisiä tuotteita. En mä tiedä, varmaan 5% suomalaisissa firmoissa niin tiedetään, että mitä meillä on varastossa sillä, että siihen voi oikeasti luottaa. Se on kamalaa. Sitten ei myydä kassalla tai missään muuallakaan ohi järjestelmään, vaan aina tehdään kuitti jokaisesta myynnistä. Ja jos otetaan tuotteita itselle, niin tehdään sitten vaikka nollakuitti tai niin kuin mikä ikinä siinä järjestelmässä onkaan tapa ottaa tavaroita pois. Niin ensin mennään järjestelmään ja otetaan sieltä nyt sitten Valtterille musta kauluspaita pois, kirjataan se tuotetestauskustannuksiin ja sitten vasta käydään hakemaan se musta kauluspaita itselle. Ja just tässä on se valitettava puoli, että pimeä myyntihän siinä sitten menee, että normaalisti saa pistää arvonlisäveroa ja kaikki muutkin veron omaan taskuun, jos myy pimeänä, niin ei kannata. Se pimeänä myynti johtaa tilanteeseen,
tai pimeänä myynti oikeastaan käytännössä edellyttää sitä, että sulla ei ole kunnon rekisteriä, koska muuten ne sun korjaukset siinä rekisteriin olisi tosi epäilyttäviä. Ja tilanne, missä sulla on niin epäselvää se sun toiminta, että sä et jää kiinni pimeänä myynnistä, on semmoinen, että sun firma toimii niin tehottomasti, että olisi kannattavampaa maksaa verot ja pyörittää firmaa tehokkaasti. Uskokaa minua, mulla on ihan vitusti rahaa ja minä en myy pimeänä. Ja moni muu firma, joka myy pimeänä, niin niille ei ole vitusti rahaa. Ja sitten tosiaan jokainen tuote, niistä kerrotaan tekstillä, että minkälainen tämä tuote on, miksi juuri se pitäisi ostaa verrattuna muihin tuotteisiin, ja sitten niistä hankitaan myös kuva. Ja tämä helpottaa jo ihan niin kuin sisäistä käyttöä. Varustelijakassa, kun me kerätään tuotteita, niin meidän järjestelmä näyttää kuvan, että se on sitten tämän näköinen. Että tässä on nyt vihreät housut, että nyt kun sulla on käsissä musta takki, ja se on eri kuin mitä tuossa kuvassa on, niin mieti mikä meni pieleen. Ja sitten tärkeää on myös rakentaa kaiken maailman yhteensopivuustiedot, koko taulukot ja niin edelleen. Että just esimerkiksi, jos mä myyn Nanni Kubota 4150HE dieselmoottorin veneeseen, niin sen jälkeen mun pitäisi automaattisesti olla verkkokaupassa, että tähän muuten tuo öljysuodatin, tuo polttoainesuodatin ja tässä on lista varausista, jotka on yhteensopivia tämän moottorin kanssa. Ja sama sitten vaatteet, että ei ne vaatteet mene netissä kaupaksi ja ne ei varsinkaan mene kaupaksi ilman palautuksia, ellei oikeasti kerro, että minkä kokoisia ne vaatteet on. Ja mä en ole nähnyt toista kauppaa, joka yhtä tehokkaasti kertoisi joka ikisen vaatteen koon kuin varusteleka. Mutta me kerrotaan täsmälleen, että tämä vaate on vaikka tämä paita menee korkeintaan 183 senttiä pitkälle miehelle, sen jälkeen loppuu hihojen pituus kesken. Ja rinnan ympärys pitää olla 115. Ja jos on alle 100, niin sitten ota pienempi koko. Ja tässä vaiheessa, kun kaikki tämä on tehty, ollaan siivottu tilat, ollaan rakennettu pöydät ja muut työpisteet kaikille eri prosesseille, ollaan otettu käyttöön toiminnanohjausjärjestelmä ja siirrytty myymään pelkästään sen kautta säntillisesti ja me tiedetään meidän kaiken tavaran täsmällinen varastosaldo ja missä se sijaitsee, niin sitten ollaan saavutettu se tilanne, jolloin oikeasti ollaan siinä vaiheessa, että voidaan vaikka kilpaista Prismaa vastaan. Mutta jos tätä ei ole, niin Prisma voittaa ihan vaan siksi, että ne tekee kaiken tämän. Ja sinä et. Ja tällöin vielä voidaan jättää se verkkokauppa perustamatta, koska se saatu etu on jo niin hirvittävän iso, että firma toimii helvetin paljon paremmin. Ja jos se ei toimi, niin sitten ongelma on tuotteissa. Ja ottakaa malli Prismasta, on niillä tavallaan verkkokauppa, mutta se on hirveä paska. Mutta silti niin kuin, valtava määrä rahaa ne saa. No niin, mutta sitten voi olla myös vaihe 5, jossa otetaan käyttöön verkkokauppa, joka joko on osa tätä kyseistä toiminnanohjausjärjestelmää, tai sitten se integroituu saumattomasti siihen toiminnanohjausjärjestelmään. Ja nyt päästään siihen, mitä iso osa on kysynyt, että mikä verkkokauppa-alusta mun pitäisi ottaa. No se pitäisi ottaa sellainen, joka toimii sun toiminnanohjausjärjestelmän kanssa. Haha, ette tajunnut, että teidän pitää ensin kysyä, että mikä toiminnanohjausjärjestelmä teidän pitää ottaa. Niin, kysykääpä sitä mieluummin. Tosiaan verkkokaupan valinnassa tärkeintä on, että toimiiko se toiminnanohjausjärjestelmän kanssa tai saako siihen hyvän toiminnanohjausjärjestelmän. Koska käytännössä se toiminnanohjausjärjestelmä on sitten se, minkä kautta sä pyörität sitä verkkokauppaa. Ja se on se sun tärkein työkalu. Ei se verkkokauppa itsessään. Ja tähän liittyen saadaanko varasto reaaliaikaisesti, eli se integraation pitää olla sen verran hyvä, että se oikeasti käyttää reaaliaikaisesti samaa varastoa. Et jos sulla vaikka on nyt toiminnanohjausjärjestelmä sun kivijalassa ja sä tiedät täsmälleen, mitä sun hyllyissä on, niin sen saman luvun pitää näkyä reaaliaikaisesti sun verkkokaupassa. Tilausten lähettäminen, kuinka nopeata se on. Ja jos sitten kuitenkin meette, niin kuin suurin osa suomalaisista menee sille linjalle, että ette ota käyttöön sitä toiminnanohjausjärjestelmää, niin ottakaa nyt ainakin saatana käyttöön sellainen verkkokauppa, missä tilauksia voidaan lähettää massana. Ja kysyttiin, että nyt kun Vilkkaalla on tämä verkkokauppatarjous, eli oliko se nyt puoli vuotta ilmaiseksi se Vilkkaan halvin verkkokauppapaketti, niin mitä mä oon siitä mieltä? Niin mä oon sitä mieltä, että Vilkkaus ei millään tavalla ainakaan niin, että mä olisin löytänyt, niin markkinointimateriaalissa kertonut, että minkälaista se tilausten lähettäminen on.
Ja koska ne ei kerro sitä, niin mä oletan, että tilasta lähettäminen vilkkaan verkkokaupalle on helvetin vaikeaa. Ja mikäli sitä verkkokauppaa ei saada integroitua johonkin olemassa olevaan, johonkin sellaiseen toiminnanohjausjärjestelmään, jossa se tilasten lähettäminen ja käsittely on nopeaa ja vaivannutta ja sitä voi tehdä massana, niin sitten en suosittele vilkkaan verkkokauppaa. Muita asioita, mitä mä katsoin vilkkaan verkkokaupasta, on se, että sehän perustuu ePages-nimiseen ohjelmistoon, jonka on tehnyt samat tyypit, jotka poltti Rovaniemen. Ja me tunnemme heidät säntillisyydestä, byrokraattisuudesta ja siitä, että ne tekee nopeita autoja, mutta me ei tunneta niitä siitä, että ne olisi helvetin hyviä tekee ohjelmistoa. Itse asiassa tälläkin hetkellä heidän autovalmistajilla on iso ongelma siitä, että heillä ei vaan ole ihmisiä, jotka pystyvät tekemään ohjelmistoa heidän autoihin. Ja tässä nyt menee vähän dissaamiseksi tämä vilkkaan verkkokauppa. Mä oon usein riidellyt internetissä vilkkaan toimitusjohtajan kanssa siitä, että heillä on tämä vitun typerä, helvetin monivaiheinen ostoskori, missä yritetään hirveästi pakottaa sitä asiakasta luomaan käyttäjätunnus ennen tilausta. Ja mä oon sitä mieltä, että en suosittele vilkkaa verkkokauppaa siksi, että miten ne tilaukset lähetetään, onko se jotenkin avaa tilaus, merkitse lähetetyksi, tulosta osoitekortti, paina print, tallenna, sulje tilaus, avaa seuraava tilaus, koska jos on semmoista, niin sitten se menee, niin kuin, en mä tiedä. Jos tykkää niin kuin ihan helvetisti tehdä turhaa työtä, niin mikä siinä? Mutta jos sulla on hyvä yritysidea, niin sulla ei ole aikaa semmoiseen. Ja sitten toinen on se, että kun sä yrität tilata jotain vilkkaan softalla tehdyssä verkkokaupasta, niin se on hidasta ja vaikeaa. Ja jos sä teet tilaamisesta hidasta ja vaikeaa, niin no, päättelkää itse, että onko se hyvä vai huono asia. Ja sitten, mutta mikä on hyvä vilkkaan verkkokaupassa, niin ainakin on se, että nämä perusasiat tarkistin, niin heillä suoraan toimii Facebook Pixel ja Facebook Catalog. Ja nämä on maailman tärkeimpiä markkinointityökaluja. Facebook Catalog tosin on maksullinen lisäominaisuus, se ei toimi ilmaisessa paketissa, vaan siinä pitää ottaa sitten se kalliimpi systeemi. Mutta jos näin ei sano sulle mitään, niin opetella 2 sanaa, Facebook Pixel ja Facebook Catalog. Koska ilman näitä sä et voi tehdä tehokasta Facebook-markkinointia, jos sä taas et tee tehokasta Facebook-markkinointia, niin sä häviät. Niin se siitä. Tosiaan mulla oli tässä listassakin oikein, että toimiiko Facebook Pixel ja Facebook Catalog. Ja miten ne toimii, että toimiiko ne niin, että ne lähtee heti toimintaan vai onko se silleen, että joo, meillä menee kuukausi saada se kuntoon niin, ja se maksaa 300 000 euroa, niin en suosittele sitä. Itse suosittelen alustaksi Refoxia. Ja Refox on siitä kiva, että se on lähtökohtaisesti toiminnanohjausjärjestelmä, minkä lisäksi, jos sä maksat tarpeeksi, niin siihen kuuluu kiinteinen verkkokauppa. Tämä on se, mitä varustelija käyttää, ja tämä on se, mitä varustelija on käyttänyt viimeiset 12 vuotta. Mä en ole varsinaisesti joutunut etsiä uutta toiminnanohjausjärjestelmää. Et siitä on tosiaan 12 vuotta, kun mä viimeksi kävin kaikki mahdollisuudet läpi ja tein sen päätöksen, ja silloin Refox oli ihan kirkkaasti paras. Ja heidän ainut ongelma on se, että kukaan ei ikinä kuulu heistä. Mutta nyt tekin olette kuullut. Refox maksaa, jos saatat Refoxin verkkokaupan käyttöön, niin sä saat tosiaan se toiminnanohjausjärjestelmän. Se maksaa 4,5 tonnia, minkä lisäksi maksaa 470 kuussa. Eli ne nyt on viimeisen viikkojen aikana muuttanut hinnoittelua taas ylöspäin. Mä aina mainostan heitä ja sitten kun ne saa lisää asiakkaita, niin sitten taas nostaa hintoja. Mikä on, niin kuin teidänkin pitäisi tehdä, että jos tavara menee liian hyvin kaupaksi, niin nostaa hintoja. Muita vaihtoehtoja on, mitä mä tiedän, että on oikeasti toimiva, niin on Magento. Että ainakin tuo grillikauppa ja heidän muut verkkokauppansa niin toimii Magentolla ja siinä on sitten kylissä Odoo-niminen toiminnanohjausjärjestelmä. Ja en ole itse käyttänyt, mutta kehuivat oikein hyväksi. Sitten Shopify, niin Shopifyhin saa helposti toimivia toiminnanohjausjärjestelmiä ja hyviä kassaintegraatioita. Mä en ole niitäkään joutunut henkilökohtaisesti käyttämään, mutta esimerkiksi Dick Johnson tyypit on kehuneet kovasti heidän Shopifyta, mä en muista mikä niillä ne jostain syystä ilmeisesti ei pidä heidän myymälöitä sen niin kuin saman alustan kautta, mutta niillä on kuitenkin semmoinen postimyynnin lähettämiseen keskittynyt toiminnanohjausjärjestelmä kytkettynä siihen Shopifyhin. Mutta jos et ole vielä hiffannut, niin tärkeintä on se toiminnanohjausjärjestelmä, ei se verkkokauppa. Tai siis otan esimerkin, että
että miten Refoxissa hoidetaan se, kun aamulla tullaan töihin ja pitäisi lähettää tilauksia, niin sitä ei hoideta silleen, että ruvetaan räpläämään hirveästi näppäimistä ja hiirtä. Ja jos sun valitsemassa järjestelmässä sä joudut räpläämään näppäimistä ja hiirtä sen takia, että sä joudut lähettämään tilauksia, niin sit sulla on väärä järjestelmä käytössä. Refoxissa menee silleen, että mikäli useampi ihminen paikalla, niin valittu työnjohtaja aamulla painaa print, niin sieltä tulee päivän odottavat verkkokauppatilaukset. Ja niissä lukee jokaisessa lapussa on, että mitä tuotteita on tilattu ja missä näiden tuotteiden hyllypaikka on. Sitten lähdetään sen lapun kautta etsimään se koko tilaus täyteen varastossa. Jos ollaan tehokkaita, niin voidaan etsiä useampi tilaus kerralla samoihin kärryihin. Ja sitten sen jälkeen tullaan pakkauspöydälle. Ja sitten mikäli se ei ole jo sopivassa paketissa, millä lähetetään, niin sitten laitetaan se sopivaan pahvilaatikkoon tai muuhun vastaavaan. Sen jälkeen näytetään viivakoodilukijalle sitä kuittia, jossa on viivakoodi. Laitetaan kuitti sisään, ruvetaan teippaamaan pakettia kiinni ja samaan aikaan printeristä tulee osoitekortti ja se lätkästään kiinni. Ja se on siinä. Pelkällä sillä viivakoodin lähettämisellä niin asiakkaalle tilaus merkittiin lähetetyksi. Se laitettiin kirjanpitoon joko hoidetuksi tai odottamaan maksua, mikäli se oli joku postiennakko tai lasku tai muu vastaava. Asiakkaalle lähti sähköposti, jossa oli lähetystunnus ja sitten tietysti se pakettiosoitekortti tulostui sieltä printeristä. Niin näin helppoa sen pitäisi olla. Ja tosiaan aamulla kerran kosketaan tietokoneeseen ja sitten koska kaikki tavara on hyllyssä, jos kerta järjestelmässäkin lukee niin ikinä ei ole sellaista ongelmaa, että pitää pysähtyä ja todeta, että hei, tätä mä en voi kerätä, koska nämä tavarat on loppu tai väärässä paikassa. Ja sen takia, että ei tulisi näitä pysähtymisiä, niin sitten kaikki tämä, mitä mä sanoin, että tilat pitää laittaa kuntoon ja sitä järjestelmää pitää käyttää byrokraattisesti, niin sen takia se on tärkeää. Suurin markkinointiponnistus verkkokaupassahan alkaa nimittäin vasta sitten, kun asiakas saa sen tilausvahvistuksen. Ja silloin tärkeää olisi lähettää ne tilaukset heti. Edelleen suomalaiset verkkokaupat lähettää ihan vitun hitaasti tilauksia ja siinä ei mitään järkeä. Vaimoni tilasi kauniin mekon Kreikasta sunnuntaina ja maanantaina DHL:n äijä toisen mekon meille. Ja se on se, mitä niin kuin pitäisi tapahtua. Et tässä on niin kuin benchmarkki, ottakaa mallia. Varusteleikossa me lähetetään samana tai seuraavana työpäivänä tilaukset paitsi maanantaisin, koska viikonloppuna ihmiset menee ostohysteriaan ja me ei pakata viikonloppuna, koska suomalaiset sunnuntailisät on ihan tuntuvia. Mutta jos me oltaisiin Puolassa, niin me pakattaisiin viikonloppuna. Ja en mä tiedä, siis Lapissa eikö siellä käytetä kaiken maailman ukrainalaisia, niin huijatkaa ne ilman sunnuntailisia töihin, niin homma tulee hoituu paremmin. Mutta kuitenkin siis niin kuin missään nimessä ei istuta monta päivää sen tilauksen aikana, vaan se järjestelmä toimii niin hyvin, että tilaukset on niin nopeita lähettää, että ne ei ole ikinä jonossa, vaan ne niin kuin lähtee sulle samaa vauhtoa kuin mitä niitä tulee sisäänkin. Ja sitten toinen on se, että ei tehdä virheitä niissä tilauksissa. Tässä on siis niin kuin tilaus, joka maksaa 50 ja sitten sä lähetätkin väärän tuotteen, niin sä niin kuin voit hyvin päätyä menettämään 50, että sä saat hoidettua sen homman niin, että asiakas on tyytyväinen. Ja siinä ei ole mitään järkeä. Paljon parempi lähettää heti alkuun oikeat tavarat, niin ei tule mitään ongelmia. Ja sitten on myös se, että jos sä myyt ei-oota, eli jos sulla on verkkokaupasta mahdollisuus tilata tavaraa, mitä sulla ei ole mahdollisuus lähettää, niin heti tulee ongelmia. Ja älä joudu niihin ongelmiin, niin elämä on helvetin paljon helpompaa ja asiakkaat on tosi paljon tyytyväisempiä. Ja sitten tosiaan tilausten lähettäminen, mitä liukuhihnomaisempaa se on, niin sen vähemmän sinulle tulee työaikakustannuksia. Ja kaikkihan me tiedämme, että työ maksaa Suomessa ihan helvetisti, niin mitä järkeä tehdä liikaa työtä, kun voi aloittaa tietokoneen tekemään sen työn sun puolesta. Joo, tämä on siis semmoinen, että kun mä oon suomalaista verkkokaupasta tilannut, niin ei perkele, ei. En ole varmaan tänä vuonna kertaakaan tilannut suomalaista verkkokaupasta niin, että se tavara olisi oikeasti ollut varastossa ja se olisi lähtenyt sieltä heti. Niin. En kyllä, niin jos olisi joulupukki, niin en antaisi lahjoja. Täältä näyttää varustelekan pakkaukset. Ja pakkaukset on ihan saatana tärkeä juttu. Silloin kun mä aloitin varustelekan, niin mä lähetin biojetepusseissa, koska niitä sai 2 € 10 ja niitä kun laittoi niin 2 päällekkäin, niin sitten tuli aika kestävä postipaketti, kun päällystyi sen rullallisella teippiä.
niin se oli todella huono ja hidas tapa lähettää. Sen jälkeen mä rupesin dyykkaamaan pahvilaatikoita kaupoista, ja se oli sillä lailla kiva, että pakkausmateriaali oli ilmasta. Mutta siinä oli hirveä vaiva käydä hakemaan ne tavarat, ne pahvilaatikot, oikean kokoiset, tarpeeksi pienet pahvilaatikot sieltä kaupasta, ennen kuin ne ehtii puristimeen. Hirveä vaiva säilyttää ne niin, että heti tunnistaa, että minkä kokoinen pahvilaatikko on mitäkin. Hirveä vaiva teipata ne takas kasaan, ja sitten loppujen lopuksi tuli vielä rumia paketteja. Sitten me siirryttiin siihen, että meillä oli valmiiksi tämmöisiä taiteltavia pahvilaatikoita, ja ne oli ihan hyviä, paitsi että niissä oli hirveä vaiva teipata ne kasaan. Ja nykyään varustelekassa on itsestään aukeavia pahvilaatikoita. Mä en nyt jaksanut viritellä videoa näkymään tähän näin, mutta melkein valtterilindholm.fiihin ja lukekaa artikkeli verkkokaupan kallis pakkaus säästää rahaa ja sen meille toimittaa Boxon, niin löydätte sieltä mun tekstin siitä, että miten lähetetään fyysisiä tuotteita. Mutta joka tapauksessa pointti on siinä, että kun ottaa kalliin pakkauksen, mikä avautuu itsestään ilman, että sitä tarvii teipata, ja mikä sulkeutuu itsestään niin, että sitä tarvii teipata, niin kuin kuvassa näkyvä pahvilaatikko ja pakkauspussi, niin sillä tavalla säästetään työaikaa niin paljon, että se kokonaisuus on halvempi. Säästetään myös tiloja, koska ne oikean kokoiset, helposti avautuvat pahvilaatikot vie vähemmän tilaa. Mutta lukekaa se artikkeli, niin mikäli tämä asia kiinnostaa, koska siellä on niinku ihan perkeleesti tekstiä pahvilaatikoista. Just se, mitä ihmiset haluaa lukea. Verkkokaupan ulkonäöllä ei vitunkaan vertaa väliä. Ja tää on se niinku ongelma, tai se harhaluulo, mikä useimpia verkkokaupan perustajia vaivaa, on se, että pitäisi jotenkin hirveästi miettiä, että minkä näköinen tämä on, ja sitten maksetaan 10 000 euroa graafiselle suunnittelijalle, joka tekee kauniin ulkoasun meidän verkkokaupalle. Niin älkää käyttäkö rahaa semmoiseen paskaan. Ei ole mitään järkeä tehdä verkkokauppaan graafisia elementtejä, koska jokainen pikseli, mitä asiakkaan näytöllä on, niin se on raha-arvosta. Siinä pitäisi esitellä tuotteita niin, että sitä voi klikata niin, että se johtaa myyntiin. Tässä on nyt esimerkiksi Varustelekan eilinen etusivu. Ja joku saattaa ajatella, että no onhan teillä ulkoasu tuossa verkkokaupassa. Niin tältä se näyttää se meidän verkkokaupan ulkoasu. Eikö ole aika hieno? Ilmainen vinkki. Jos haluatte ulkoasun teidän verkkokaupalle, niin valitkaa musta tai valkoinen pohja. Kannattaa valita musta pohja, mikäli teidän sisältö on valkoisella pohjalla, niin sitten vielä selkeämmin tulee esille, selkeämmin teidän verkkokauppa ohjaa silmää niin, että täältä löytyy se sisältö, mitä sun pitää katsoa. Sitten laittakaa vasempaan yläkulmaan teidän logo ja firman nimi. Ja that's it. Ja sitten tosiaan kaikki muu, niin kyllähän se nyt on selvää pässilihaa. Sitten siellä logon alla on mahdollisesti tärkeää tietoa. Sitten siinä keskellä on hakukenttä. Oikeassa laidassa on ostoskori, kielen ja valuutan vaihto ja käyttäjätunnusmahdollisuus. Sitten on tuommoisia ilmoituspalkkeja, niin kuin meillä on tässä sininen, harmaa ja punainen. Niin yleensä meillä on vain tuo harmaa ja sininen, mutta sitten koronan takia mekin pistettiin tuommoinen punainen tuohon noin. Voitaisiin oikeastaan jo ottaa pois, koska kyllä meidän asiakkaat tietää, että on koronavirus tässä viime aikoina ollut ja kyllä ne tietää, mitä se vaikuttaa meidän myymälään. Mutta tuossa on nyt 2 hulittavaa palkkia, jotka on selkeästi eri värisiä kuin muu sisältö. Toisessa on mielenkiintoinen teksti evästeistä, ja sitten toi sininen palkki on ihan saatana tärkeä, koska siinä on selkeitä lupauksia. Ei tää oli niinku just kävi mielessä, että esimerkiksi Vilkkaalla on tää toimi hyvin, mutta se palkki ei ollut yhtä helposti näkyvillä kuin mitä meillä. Mä en huomannut sitä ennen kuin mä luin niiden ominaisuuksista, että tämmöinen palkki löytyi, että mä menin katsomaan niitä esimerkkikauppoja. Ai siellä se olikin ylhäällä tosi pienenä ja värittömänä, niin en huomannut sitä. Mutta kaikki nämä kuvat, mitä tässä on, niin ei ne ole ulkoasua, vaan ne on hetkellisiä markkinointibannereita. Että tuossa esimerkiksi tuo iso kuva, niin siinä on kuva tuotteista, mitä me just nyt saatiin varastoon, ja joita ei tule enää lisää, käy ostaa ne heti. Ja sitten siellä on muutama kampanja. Ja noi 4 vaihtuvaa, tai nämä kaikki 5 banneria tästä on siis vaihtuvia bannereita, jotka määrää meidän markkinointikalenteri. Ne ei ole minkäänlaista ulkoasua, vaan ne on siis ajankohtaista markkinointia. Sitten tuotteisiin liittyvä sisältö.
Mä tosiaan yritin varustelemaan rahoittaa mun äidinkielen opinnot, mutta 3 kuukautta, tai siis perustin firman samaan aikaan, kun menin yliopistoon sisään opiskelemaan suomen kieltä ja 3 kuukauden päästä varustelemaan oli täyspäiväinen työ mulle, niin sinne jäi ne mun opinnot, mutta silti siitä voi päätellä, että rakastan kieltä ja tekstiä ja sen takia teksti on mulle tärkeää. Ja minä aina kerron, että teksti on vitun tärkeää, niin nyt kerron teillekin, että kirjoittakaa paljon tekstiä teidän tuotteesta. Mutta älkää kirjoittako höpölöpöä, vaan kirjoittakaa ihan oikeata raakaa asiaa. Tässä on myös ongelma, että jos te kirjoitatte epäuskottavaa paskaa, niin kukaan ei usko sitä ja se on ihan sama jättää kirjoittamatta. Jos te taas ette kirjoita tarpeeksi, niin sitten miksi kukaan ostaisi teidän tuotteet, jos ne saa tietää, millaisia ne on. Etten kehuisi liikaa itseäni ja omaa firmaa, niin mä otin tästä esimerkiksi Valkon tuotesivun Valkon vastamelukuulokkeet tuotteesta. Ja okei, tuossa nyt on paljon kuvia, missä nähdään, että on ihan siistit luurit, mutta esimerkiksi siinä ei ole yhtäkään kuvaa ihmisen päässä niistä. Ja varsinkin mitä siellä puhuttiin, on isotissisen kauniin naisen päässä olevat nuo kuulokkeet. Mä uskon, että Valko saisi niitä tosi paljon paremmin myydyksi, jos ne laittaisi sen yhden kuvan isotissisesta kauniista naisesta, jolla on nuo luurit päässä. Ja ei välttämättä tarvitse olla niin kaunis, kun on isot tissit. Mutta tärkeintä tässä on tuo teksti, joka niin kuin, ette rupea nyt lukemaan sitä, koska teidän pitää kuunnella minua. Mutta menkää Valko-sivulle ja lukekaa Valkon vastamelukuulokkeet teksti. Niin se on sillä hyvä, että siinä on pelkkää asiaa. Ja siinä on humoristinen, kansankielinen ote, mutta siinä puhutaan pelkkää asiaa. Siinä kerrotaan, että tämä on tuote, jota saa vain meiltä. Siinä kerrotaan, että miksi heillä on tuote, jota saa vain meiltä. Siinä kehutaan uskottavalla tavalla, että minkä takia tämä tuote on oikeasti hyvä. Ja sillä annetaan monta erilaista laatulupausta. Ja näin kirjoitetaan uskottava teksti. Ja tota ei pakko kirjoittaa noin puhekieliseksi, kunhan saa samalla tavalla sanottua nuo asiat. Tuossa niin kuin tarinan muotoon väännetään heillä ihan helvetin tärkeä tuote. Ja tehdään siitä niin onnistunut tuoteteksti, että kun mä eilen otin tämän esimerkiksi tähän luontoon, niin mä sitten menin ja tilasin nuo kuulokkeet. Ja nyt sitten ei ole vielä tullut Valkolta kuulokkeita, että katsotaan, että jos se nyt sitten olisi ensimmäinen suomalainen firma, joka kohtuullisessa ajassa toimittaa sen tilauksen. Että mä tilasin sen eilen illalla, joten mä odotan, että huomenna mulla on lähipostissa tai postin pakettiautomaatissa Valkon vastamelukuulokkeet. Jos ei ole, niin Valko, te petitte minut. Tosiaan tekstistä vielä sen verran, että silloin kun mä sinne suomen kielen laitokselle luin, ja en sitten kuitenkaan päässyt pääsykokeen takia, vaan ylioppilastodistuksen, mutta kuitenkin luin vähän pääsykoekirjoja, jossa on ihan jokaista tai kokonaan loppuun asti. Ja siellä kerrottiin sitä, että kieli ei ole edes yhden ihmisen pään sisällä yksi ja sama asia, vaan meidänkin jokaisen pään sisällä on tosi monta eri versiota meidän äidinkielestä, mitä me otetaan käyttöön alitajuisesti tilanteesta riippuen. Eli kärjistäen me puhutaan mummolle eri tavalla kuin me puhutaan vauvalle. Asiakkaana ja asiakaspalvelijana me puhutaan eri tavalla toisillemme. Työhaastattelussa sä puhut eri tavalla kuin kännissä työkavereille siitä, että minkälainen se sun pomo on. Ja sitten taas kerran, kun sä myyt jotain, niin hirveän usein sä vahingossa otat käyttöön semmoisen paskanpuhumuskielen, jota kukaan ei usko. Ja tämän takia silloin, kun kirjoittaa tuotetekstiä tai ylipäätään puhuu tuotteistaan, niin pitäisi olla hereillä siitä, että nyt en ole lipävä myyntimies, vaan koitan puhua tästä tuotteesta niin kuin puhun kavereille. Ja jos se tuote on paska, niin sano se suoraan. Toimii meillä ainakin ihan helvetin hyvin. Ja sen jälkeen mietit, että minkä takia me myy paskaa, miksi me myy jotain hyvää. Ja tosiaan, jos teillä on siis sellainen tilanne, että teillä on kauppa, joka myy vaan paskoja tuotteita, ja te yritätte huijata asiakkaita ostamaan niitä, niin vaihtakaa vittu alaa ja hankkikaa parempia tuotteita. Ei toi myyminen ole niin vaikeaa, jos sulla on oikeasti hyvää tavaraa myytävänä. Tässä on esimerkki tuotekuvista, jotka menevät kaupaksi miehille. Ja tässä on siis taustalla se, että saamelaisethan tässä maailmassa ovat saaneet niin paljon, että nyt on heidän aika antaa takaisin. Ja sen takia me ollaan kulttuurilainattu tämä Luhka saamelaisviittä ja Etelä-Suomessa tehty luhkia sitten. Itse asiassa pahinta on se, että me tehdään luhkia nykyään Turussa. Et nyt jos ei niin viimeistään saamelaiset suuttunut, niin ehkä tästä. Näin saadaan luhka myytyä miehelle. Eli tässä nyt niin päätuotekuvassa niin on esillä se tuote kokonaan ja edustavasti ja käytössä, ja sitten toi mallin naama on leikattu pois, mikä on vähän semmoinen varusteleva erikoisuus, mutta se on toisaalta meidän mielestä toiminut ihan hyvin.
Et ei miehet halua katsoa toisia miehiä. Miehet halua katsoa vain naisia. Ja sitten niin kuin näette, tuossa on pieniä lisäkuvia, mitä en nyt rupea avaamaan erikseen, mutta siellä on siis esitelty niin kuin hyvin huolellisesti, että niin kuin mitä eri ominaisuuksia tässäkin viitassa on. Ja sitten vielä on se kuva, millä myydään Facebookissa tai muussa vastaavassa paikassa. Facebookissa varsinkin, koska se on sosiaalinen media, niin sinne ei kannata laittaa valkoisella taustalla olevia tuotekuvia, vaan siellä kannattaa olla tuotekuvat, jossa näkyy ihminen ja jossa näkyy tausta, niin silloin ihminen ei ihan heti tajua, että ei vittu, tää on mainos, mä en katso tätä. Tässä on semmoinen, millä taas kerran myydään suomalaiselle miehelle, että taitaa olla juhannuskuvassa, sää on kuin morsian ja miehen ilme on sen mukainen. Niin tällä tavalla saa tuotteita oikein hyvin kaupaksi miehille. Ja tällä tavalla ei myyty yhtään vitun luhkaa naisille. Kaikki nämä kuvat on muuten siis meidän luhkan tuotekortissa. Eli meidän nettikaupan tuotekortit, tai meidän nettikaupan tuotesivut, niin ne on meidän ainut informaatiopankki meidän tuotteista. Meidän markkinointi ottaa markkinointitarkoituksiin kuvia meidän nettikaupasta, ja meidän myyjät lukee tiedot uusista tuotteista meidän verkkokaupasta. Tämä on tosi helppo tapa kouluttaa työntekijöitä tilanteessa, missä ne tuotteita on kymmeniä tuhansia. Mutta joo, miten myydä luhkaa naisille, niin näin. Eli tässä on poikkeuksellisen kaunis nainen, koska se on vaimoni. Mutta ei pelkästään se, että tämä kyseinen nainen on poikkeuksellisen kaunis, se on myös meikannut poikkeuksellisen paljon. Ja on meikannut muutenkin paljon, mikä on aivan ihana asia. Mutta mikä on erityisen hyvä on se, niin siitä tulee kameran kestävä, koska kameroilla otetaan aika rajussa valossa kuvia, ja sen takia pitäisi oikeasti pistää aika paljon pakkelia naamaan, että näyttää hyvältä. Ei olisi välttämättä huono idea pakkeloida miehiäkin, mutta varsinkin jos myydään naisille, niin sitä meikkiä pitää oikeasti olla ihan helvetisti siinä vaiheessa, kun otetaan kameralla kuvia, koska muuten iho ei näytä hyvältä. Mutta mikä tässä on mielenkiintoista on se, että mitä helvettiä. Tässä ensimmäisenä kiinnittyy huomiota siihen, että onpas kaunis nainen, sen jälkeen katsotaan, että onpa hienot hanskat. Ja sitten jossain vaiheessa mietittiin, että ihan kaunis takkikin, mutta ei se ole takki, se on viitta. Mutta silti tällä fiiliksellä saatiin naiset kiinnostuneita, että nyt olisi tämmöinen kulttuurilainattu saamelaistuote, minkä voit ostaa Helsingistä. Ja tämän avulla me myytiin luhkat loppuun sitten. Ja tässä on nyt se miehen ja naisen ero, että mies tekee ostopäätöksiä näennäisesti järkiperustein. Se haluaa hirveästi tietää tuotteiden ominaisuuksista ja niin kuin tekniikasta. Jos siinä on moottori, niin kerro ihan vitusti, että minkä kokoinen moottori ja kuinka paljon tehoa ja mitä kaikkea. Ja jos siinä ei ole moottori, niin mieti, että jos tässä olisi moottori, niin mitä mä kertoisin nämä asiat niin kuin tässä olisi moottori. Ja sitten naiset on täysin tunteen vieviä ihmisiä, jotka ei ajattele järjellä ollenkaan, ja se on se, miten heille sitten myydään. Saatan hiukan liioitella näitä sukupuolirooleja, mutta tavallaan jos lähdet tästä oletuksesta, niin sitten saat tavaraa paremmin kaupaksi. Ja jos olet sitä mieltä, että nyt niin kuin tasa-arvon puolesta olet eri mieltä mun kanssa, niin lähde markkinoimaan kuvilla ihmisille ja katso, että mikä on se kuva, millä sä saat sen kiinnostumaan. Niin itse asiassa tämä kuva toimii molemmille, että tämä kuva Johannasta, niin sillä saa luhkat myytyä miehille ja naisille. Kaikkein eniten molemmat sukupuolet tykkää nähdä kauniita naisia, jotka niin kuin, ovat itsevarmoja ja näyttävät hyviltä siinä tuotteessa. Ja sitten sen jälkeen ne kiinnostuu siitä tuotteesta. Mutta miehiä saadaan kiinni myös sillä, että esitellään teknisiä ominaisuuksia. Naisia ei käytännössä saa sillä tavalla kiinni. Siis on olemassa naisia, jotka ajattelee järjellä, mutta siinä vaiheessa, kun yritetään houkutella ihmisiä internetissä tarttumaan mainokseen, niin ne on niin pieni osa, että ainakaan siinä niin kuin mainostamisessa niin ei kannata lähteä hakemaan niitä. Tässä on 2 esimerkkiä huonosta tuotekuvasta, ja mä oon ottanut varustelekasta, ja mulla ei mitään näitä malleja vastaan, mutta tämä on niin kuin esimerkki siitä, että nämä kuvat meidän pitää jossain vaiheessa vaihtaa. Kuva kauluspaidasta, niin mikä siinä on päin helvettiä on se, että siinä ei kuva siitä mallista. Naiset haluaa nähdä koko mallin, ne ei halua nähdä pelkkää vaatetta. Ainakin jos myydään massoittain jotain yhtä vaatetta. Niin kuin esimerkiksi Niin Mua on tosi hyvä kauppa, joka tekee erinomaista somemarkkinointia. He ottaa paljon kuvia pelkistä vaatteista, mutta ne onkin sitten tosi erikoisia vaatteita. Että tavallaan tavallisia vaatteita, niin kyllä sä tarvit siihen mallin, joka näyttää itsevarmalta. Ja sitten tämä asento kanssa, niin ei toi ole itsevarma asento. Toi on semmoinen, niin kuin, että vituttaa olla kamera edessä. Näytäköhän me lihavalta. Sitten tämä toinen kuva on se, että tässä on nyt tosi hyvä se, että ollaan otettu tämmöinen malliasento.
ja se on hyvä. Silloin kun poseerataan kamera edessä, niin pitää vääntäytyä mitä ihmeellisempiä asentoihin, jotka ei ole mukavia eikä luontevia, ja sitten pitää vaan uskoa siihen, että vittu mä näytän hyvältä. Ja jos malli ei tee näin, niin sitten se lopputulos on huono, ja silloin sitä ei myydä kenellekään. Ja tässä kyseisessä kuvassa niin myös meikkiä on liian vähän. Kyseessä on kaunis nainen, mutta sitä pitäisi oikeasti meikata enemmän silloin, kun otetaan valokuvia, koska sitten taas kerran paljon valoa, niin pitää saada kontrastia kasvoihin. Ja sitten toisaalta tuo ilme ei vaikuta siltä, että sillä on hirveän kiva näissä kuvauksissa. Ei hänellä varmasti ollut niin kuin, kamalaa noissa kuvauksissa, mutta ei toi taas kerran, niin kuin, jos sä haluat myydä semmoisella tässä vaatteessa näytän upealta ja itsevarmalta, niin tämä ei vielä ole ihan sitä. Se kuvista. Verkkokaupan rakentamisessa pyritään tekemään asiakaspalvelu tarpeettomaksi ja poistamaan konversion esteet. Ja tosiaan mä sanoin jo aluksi, että se ei ole mitään kauppaa, että soita ja kysy lisää. Ikinä ei pitäisi joutua soittamaan ja kysymään lisää. Aina pitäisi olla suoraan tietää, että nyt on tämmöinen paketti ja se maksaa tämän verran. Mä sain esimerkiksi eilen suoramarkkinointi sähköpostiin, ja me vihaan suoramarkkinointi sähköpostia. Yleensä kun mä saan suoramarkkinointi sähköpostin, niin mä soitan firman toimitusjohtajalle ja kysyn, että minkä takia sä oot pahojen puolella? Mitä sä kehtaat pyörittää firmaa tuolla tavalla? Ja sitten kun ne siitä vähän hämmentyy ja saa selviä, että mistä on kyse, niin sitten ne yleensä poistaa mut heidän suoramarkkinointirekisteristä. Mutta tämä on mun tapa kostaa siitä, että ei vittu lähetetä sähköpostia ilman kysymistä, ilman lupaa. Vinkki muuten sitten, mikäli toi markkinointiluennoitsija sanoo eri tavalla, niin hän on väärässä. Mutta tosiaan, siis tämä sähköposti, mitä mä sain, niin siellä tarjottiin viemärihuoltoa pakettihintaan 750 €. Ja mä melkein ostin sen. Mulla ei mitään haju, mitä viemärihuolto maksaa. Mutta kuulosti hyvältä. Selkeä pakettihinta. Sitten mä yritin katsoa, että mitä viemärihuolto oikeasti maksaa. Onko tämä paljon vai vähän? En löytänyt yhtä viemärihuoltohintaa. Ei mitään tietoakaan siitä, että paljon viemärihuolto maksaisi. Mitä mä ikinä haluaisin tilata viemärihuoltoa, jos mulle niin kärryäkään siitä, että onko tämä 300 vai 4000 €. Ei silloin tee mieli soittaa ja kysyä lisää. Niin saatana LVI-firmat, parempaa toimintaa. Siinä oli niin yksi esimerkki siitä, että asiakaspalvelu pitää tehdä tarpeettomaksi. Tässä se walterlinton.fi on sellainen, että siinä loppujen lopuksi asiakaspalvelun kautta hinkataan se myynti kuntoon, mutta tämä johtuu siitä, että mun pääasiallinen myynti on sellaisesta tuotteesta, tai siis sellaisesta palvelusta, jossa pitää selvittää, että milloin asiakas mut haluaa. Ja se on se aikataulujen säätäminen ja sopiminen on hankalaa. Ja sitten toisaalta se, että mä en suostu avaamaan mun kalenteria, että mulla on niin paljon rahaa, että mun ei tarvitse saada enemmän fyrkkaa. Jos mä oon sen niin kuin pulassa, niin sitten mä avaisin mun kalenterin, sä voisit suoraan valita, että konsultointipäivä Valtteri Lindholmin kanssa 14.5.2900 € tuosta ostoskoriin ja tilaukseen. Mutta tosiaan, jos mä haluaisin vetää se walterlinton.fiin täydellisesti, niin sielläkin mä pyrkisin sen tekemään niin, että oikeasti ihmisillä olisi luontevaa ja turvallista tehdä se tilaus ottamatta muuhun yhteyttä. Mutta mä en tarvii enää niin paljon rahaa, kun sitä tulee muutakin varustelekasta. Ja sitten konversioesteet on käytännössä sitä, että kun sä teet verkkokaupan, niin sä tahtomattasi koko ajan vaikeutat asiakkaan toimintaa. Kaikki jutut, mitä sä teet, niin sä teet sun lähtökohdista, niin sä vahingossa teet niin, että sulta on helvetin vaikea ostaa. Ja konversioesteiden poistaminen sitä, että sä yrität tunnistaa, että missä kohtaa sä nyt vahingossa teet ostamisen vaikeaksi, ja sitten koetat tehdä se helpommaksi. Konversion esteet ovat esimerkiksi se, että sä et osaa kertoa, että miksi juuri tämä tuote. Yleensä liittyy siihen, että siinä on liian pienet kuvat tai kuvia on liian vähän. Ja se, että siinä ei välttämättä ole ollenkaan tekstiä, tai sitten siinä tekstissä ei kerrota, että miksi juuri tämä tuote on niin hyvä, että se pitäisi ostaa. Ja miten kirjoittaa hyvä myyntipuhe on se, että ne ihmiset, jotka ovat ostamassa näitä tuotteita, niin kerro heille, että miksi juuri tämä tuote kannattaisi ostaa, mihin käyttöön se on, miksi tämän hintalaatuisuhde on mitä on, mikä tämän hintalaatuisuhde on, miten se vertautuu muihin. Ja sitten tietysti, kun olen mies, niin myyn asioita vaan järjellä enkä tunteella, niin sitten tietysti, jos niitä tunnejuttuja kanssa, niin niitä kanssa sinne sitten. Miksi tästä kaupasta? Sekin on tärkeää tehdä selväksi, että jos se asiakas päätyy sun tuotesivulle, niin se tuotesivulta pitäisi ilmetä, että miksi juuri nyt, juuri tästä kaupasta mä tilaisin tämän tuotteen, tai ryntäisin nyt sinne kaupan kivijalkaan hakemaan sen tuotteen. Tämän takia ei kannata myydä tuotteita, mitä muut myy. Et varusteleeka
Jos teille nyt on joku helvetin hyvä tuote, mikä pitäisi saada varustelekaan myyntiin, niin me ei oteta sitä, ellei siihen laiteta varustelekan nimeä ja sitten myydään ainoastaan varustelekan kautta. Koska ei meitä kiinnosta kilpailla muiden firmojen kanssa tuotteista. Milloin me suunnitellaan itse sellaiset tuotteet, jotka on erilaisia ja hintaluokassaan parempia kuin muut vastaavat tuotteet. Ei ole mitään järkeä lähteä myymään jotain vitu Adidasta Suomessa. Niin kuin, miksi kukaan ostaisi Adidasta Suomesta? Sitä saa niin paljon halvemmalta suoraan Adidaksen omasta verkkokaupasta Saksasta. Ja tässä just esimerkiksi Valko, että Valko myy kuulokkeita, mikä on tosi hankalaa, että niitähän tilataan Kiinasta vaikka kuinka paljon. Niin siellä selitettiin, että nyt sä saat hirvittävän hyvät kotimaassa suunnitellut tuotteet ja sä et saa yhtä hyvää. Että nämä vastaavat lupaukset siitä, että tätä on nyt muusikoilla kuulutettu ja niin edelleen, niin ei ole kiinalaisten Alibaba-kuulokkeita suomalaisella muusikolla koitettu ja sanottu, että sanoo nyt kameralla, että hyvä on. Yksi hirveän tärkeä on se, että ei jotenkin tajuta, että ulkomaillakin on asiakkaita. Et varustelekassakin ennen kuin me ruvettiin myymään ulkomaille, niin yli 5% meidän nettisivujen liikenteestä oli ulkomailta. Ja useimpien firmojen ongelma on se, että ne ei selkeästi kerro, että lähettääkö ne ylipäätään ulkomaille, ja jos lähettää, niin paljon se maksaa. Mistä päästään siihen, että useimmat firmat ei edes kerro, paljon se maksaa kotimaassakaan. Et kun mä kävin niitä vilkkaan esimerkkikauppoja läpi, niin isossa osassa mun piti käydä se helvetin vaikea ostoskoriprosessi niin pitkälle, että mä olin joutunut antaa kaikki mun tiedot, tai itse asiassa mä en antanut mun tietoa, vaan mä annoin vaan niin kuin hakkasin näppäimistöä, kunnes se hyväksyi, että nämä on niin kuin suunnilleen oikeat osoitetiedot. Ja sitten mä sain tietää, että mitä, niin kuin, onko tässä postikuluja vai ei ole, kuinka paljon ne postikulut on. Ne postikulut pitäisi kertoa selkeästi heti. Ja sen takia varustelekassa, kun sä menet varustelekasivuille, niin siinä tulee se sininen palkki, missä kerrotaan, että paljon postikulut on, 100 päivän ilmainen palautus, tilaukset lähtee nopeasti. Ja tämä sama on myös ulkomailla, että jos sä tulet Amerikasta meidän sivuille, niin siihen tulee sinne palkki, jossa lukee, että postikulut Amerikkaan $99, 100 päivän ilmainen palautusoikeus. Kyllä, me annetaan myös ulkomaan asiakkaalle 100 päivän ilmainen palautusoikeus ja tilaukset lähtee nopeasti. Epäselvät sivut tarkoittaa sitä, että sinne jää kaikenlaista paskaa. Taas kerran vilkkaan esimerkissä, niin koska se on saksalainen alusta, niin siellä on jätetty, että haluatko antaa erikseen laskutusosoitteen. Miksi kukaan suomalainen kuluttaja haluaisi ikinä yhtään missään antaa erilaista laskutusosoitetta, kun sitä ei koskaan tarvitse yhtään mihinkään. Niin kaikki turha paska pitää poistaa nettisivulta, koska se tekee sitä epäselvän. Kun mä otin WooCommercen käyttöön valterilinson.fiihin, niin mulla oli hirveä ongelma poistaa kaikki se turha paska, mitä WooCommerce luonnostaan työntää sinne. Ja mä jouduin niin kuin jonkun pluginin taas hankkimaan, että mä sain poistettua mahdollisimman paljon asioita, että siellä ei ole mitään epäolennaista. Ja sitten on vielä tämä pakkokirjautuminen tai pakkokirjautumisen ilmapiirin luominen. Niin se kirjautumissivu ei todellakaan ole siinä vaiheessa, kun asiakas ei vielä tiedä, että mitä postikulut on. Ja sitten on myös liian tiedon pyytäminen. Eli jos sä pyydät asiakkaalta, no siis hyvä esimerkki Suomessa, että jos sä pyydät sosiaaliturvatunnusta verkkokaupassa, niin sä et saa kauppaa, koska suomalaiset ei halua antaa sosiaaliturvatunnusta. Vaikka Ruotsissa se on ihan normaali. Tämän takia tosi moni ruotsalainen verkkokauppa, heidän konversio Suomessa on huonoa, koska ne pyytää susta ihan vittu kaiken ja ihmiset ei jaksa sitä. Ja myös niin kuin esimerkiksi saksalaiset verkkokaupat, niin siellä nehän haluaa tietää, että oot sä herr vai frau vai doktor. Niin kuin. Joo, ei kannata ottaa saksalaista mallia yhtään mistään. Varsinkaan siitä, että miten aseveljiä kohdellaan perkele. Käyn läpi nyt varustelekan ostoprosessin. Ensinnäkin tässä on nyt meidän tuotesivu. Eli jos satut omistamaan venäläisen PKM-konekiväärin, niin oot varmaan huomannut, että siihen ei oikein mistään löydy taskuja sen vyökannuille. Helvetin hankala juttu. Mutta varusteleka tekee taskuja PKM:n vyölaatikoille, siis niille 100 patruunan kannuille. Ja sä voit ostaa meille sen 50 eurolla. Tässä on nyt ensin iso selkeä kuva, mistä tuotteesta on kyse, ja sitten myös tuo nimi on hinnoiteltu niin, että jos siitä nimestä saa selville, että mistä on kyse. Ja oikeastaan niin kuin kaikki ne, joilla on se PKM kotona ja kaipaavat parempaa tapaa säilyttää kannuja, niin jo tuon nimen perusteella tilaavat tämän tuotteen. Ainakin armeijassa tekevät niin. Eli se saattaa siis PKM myös töissä. Sitten on tuommoinen lyhyt
versio tuotekuvauksesta, joka samalla on myös ensimmäinen kappale siitä varsinaisesta tuotekuvauksesta. Eli itse asiassa toi ottaa ensimmäisen kappaleen varsinaisesta tuotekuvasta tuohon pienen pätkään. Iso osa ihmisistä, tai itse asiassa suurin osa ihmistä ei jaksa lukea sitä koko tuotekuvausta, ja suurin osa ihmistä ei varsinkaan jaksa aloittaa sitä koko tuotekuvausta, mutta jos tuo lyhyt tuotekuva riittää vakuuttamaan ihmisen siitä, että tämä on se, mitä sä tarvit, tai se riittää siihen, että se ihminen jaksaa lukea sen pitkän tuotekuvauksen, niin sitä varten se on siellä. Se on myös tosi hyvä erilaisissa automatisoidussa markkinointijutuissa, kun sitä tuotetta pitää esitellä jossain muualla kuin omilla nettisivuilla. Ja sitten siellä on helvetisti kuvia. Siellä on niin paljon kuvia, kun vaan keksitään tästäkin tuotteesta. Ja sitten jos lukee, että kuinka paljon on varastossa, paljonko niitä on myyty viimeisen 2 viikon aikana, ja näin edespäin. Ja sitten jos toi olisi loppu, niin se voit antaa sun sähköpostiosoitteen sitä varten, että sulla tulee maili heti, kun se on taas varastossa. Ja se on myös tosi käytetty ominaisuus meillä. Näin me lisättiin se ostoskoriin, tuohon tuli tuommoinen pop-up, ja pop-upit on nyt semmoisia, että käyttäkää niitä harkiten. Esimerkiksi tämä on nyt meillä kokeilussa, että ajaako tämä asiakkaita pois. Moni asiakas, kun sä yhtäkkiä lyöt niille tuommoisen pop-upin, niin ne sulkee selaimen. Ja sen takia kannattaa seurata, että mitä siellä tapahtuu siellä nettikaupassa. Mutta nämä pop-upit on tosi hyviä, että jos sulla nyt sattuu olemaan PKM-konekivääri, sä haluat siihen patronkantoratkaisuja, niin todennäköisesti toi pelkkä tasku ei riitä, vaan sä haluat myös jonkin, missä pitää sitä taskua, ja sen takia sitten tämä ehdottaa, että osta taisteluliivi siihen kaveriksi. No ei me haluta taisteluliiviä. Nyt ollaan klikattu tuolta oikeasta ylänurkasta ostoskori auki, ja se näyttää nyt nopeasti, että mitä meillä on ostoskorissa, kuinka paljon postikulut tulee olemaan, ja sitten mennään eteenpäin. Ja nyt meillä on tämmöinen 1 sivun rullattava ostoskori. Me ollaan mietitty sitä, että mentäisiin useamman sivun ostoskoriin, koska se kuulemma toimii mobiilissa paremmin, mutta ei olla nyt pidetty kiirettä. Tässä on ihan helvetin tärkeää nyt se, että missä järjestyksessä ja miten nämä hommat toimii. Eli ihan ekana siellä ylhäällä kerrotaan, että mitä meillä on ostoskorissa. Sitten siellä kysytään kampanjakoodia, ja se on huono idea. Koittakaa olla käyttämättä kampanjakoodia. Mä oon kauheasti puhunut varusteleikassa, että me ei käytettäisi kampanjakoodia. Nimittäin siinä vaiheessa, kun ihminen yrittää ostaa jotain, ja sitten siellä lukee, että anna kampanjakoodi, niin sitten se lähtee googlettamaan, että kampanjakoodi varusteleka, eikä ostakaan. Niin älkää tehkö niin kuin me tehdään tuon asian suhteen. Mitäs muuta täällä olikaan? Mun pitää vähän kurkkata. Joo, sitten siellä seuraavaksi on toimitustapa, ja siellä on valmiiksi valittu se toimitustapa, mitä me halutaan ihmisten käyttämään. Ja tässä tapauksessa se valmiiksi valittu toimitustapa on toi postin pakettiautomaatti, koska siitä tulee vähiten noutamatta jättämisiä, ja se on myös se, mitä ihmiset aina haluaa, niin me ollaan valittu se valmiiksi. Ja tässä tapauksessa kannattaa nimenomaan mennä sen perusteella, mitä ihmiset haluaa. Esimerkiksi Schenker on viime aikana tosi paljon kannustanut verkkokauppaa ottamaan Schenkerin käyttöön silleen, että ota Schenkerin, saat lähetykset vitun halvalla, niin älkää helvetissä ottako mitään vitun Schenkeriä, ainakaan silleen, että se olisi ekana vaihtoehtona siellä, tai että se olisi ainut vaihtoehto, koska ei ihmiset halua käyttää sitä. Ette te halua säästää pari euroa postikuluissa, jossa hinta on se, että te ette saa tilauksia, kun te yritätte pakottaa ihmiset käyttämään sellaista kuljetusmuotoa, mitä ne ei halua käyttää. Meillä on kaikki järkevät kuljetusmuodot varustelekassa käytössä, mutta käytännössä kaikki ihmiset haluaa postilla, paitsi jotkut, en mä tiedä, jossain Lapissa perukassa asuvat ihmiset, joiden lähellä ei ole postia, mutta siellä jostain syystä löytyy matkahuolto. Mutta se on ainut syy, kenenkään käyttää jotain matkahuoltoa tai mitä tahansa muuta. Muuten ihmiset haluaa käyttää postin pakettiautomaattia, koska se on heille tuttu ja turvallinen, ja vaikka ne kuinka paljon kitisee ja valittaa postista, niin silti ne käyttää sen palveluita. Eli ei kannata kuunnella asiakkaita, ei mistä ne tietää mitään. Sen jälkeen kerrotaan maksutapa. Eli huomatkaa nyt, että meillä ei ole vielä kysytty mitään asiakkaan tietoja. Me ollaan kerrottu, että mitä eri lähetysvaihtoehtoja on ja mitä ne maksaa. Minkä jälkeen me ollaan kerrottu, että mitä maksuvaihtoehtoja on ja mitä ne maksaa. Ja sillä on valmiiksi valittu verkkopankki, joka on paska tapa vastaanottaa maksuja, koska ihmiset ei koskaan muista niiden tunnuksia tai on hukannut se avainlukulistan tai jotain muuta ongelmaa. Mutta se on myös se, mitä ihmiset haluaa kaikkein ensimmäiseksi käyttää, niin kannattaa valita se. Ja tässä esimerkiksi justiinsa Klarna-ostoskoreissa on ongelma, että jos se verkkopankki on epäselvästi esillä, niin sitten ihmiset jättää ostamatta, koska ne haluaa vaan vittu maksaa sillä verkkopankkimaksulla. Ja jos se ei ole heille valmiiksi valittu, niin se voi olla vaikeaa löytää ja tilaus jää saamatta sen takia. Ja sitten sen jälkeen, kun ollaan valittu lähetystapa ja maksutapa, niin päästään tietojen täyttämiseen. Ja nyt katsokaa hyvin tarkkaan tätä kohtaa, koska tässä on vitu vähän ruutuja tässä lomakkeessa. Eli postiautomaatti
lähetys, niin se itse asiassa ei vaadi mitään muuta kuin joko sähköpostiosoitteen tai puhelinnumeron. Eli periaatteessa asiakkaan tarvitsee sitä täyttää vain yksi kenttä. Me kuitenkin asiakaspalvelusyystä halutaan tietää asiakkaan nimi, minkä lisäksi me halutaan tietää asiakkaan postinumero, jotta se voi ehdottaa sopivaa pakettiautomaattia. Ja sitten sen jälkeen me halutaan sekä sähköpostiosoite että puhelinnumero. Ja me pyydetään nämä molemmat sen takia, että ihmiset meidän kokeiden mukaan ihan mielellään antaa molemmat. Se ei vähennä myyntiä, pyytää molemmat meidän tapauksessa, mutta me kokeiltiin se, joten me tiedetään. Ja kun me pyydetään molemmat, niin siinä tapauksessa ne kirjoittaa toisen väärin ja toinen vielä toimii ja ne saa tietää, että se paketti on siellä perillä. Sitten tuolla lopussa on vielä ennen tilausvahvistusta, niin nykyään on pakko laittaa asiakas ruksittamaan, että kyllä olen lukenut toimitusehdot. Ja lisäksi ei saa ikinä valmiiksi ruksittaa, että haluan liittyä sähköpostimarkkinointilistalle. Se on ollut tyhmä aikaisemminkin, mutta nyt se on erikseen kielletty, että sä et saa laittaa valmiiksi ruksitettuna sähköpostilupaa. Näin. Sitten hinnoittelusta. Niin tässä on nyt hyvä esimerkki siitä, että me saatiin siis tavaraa Jenkeistä, käytettyä Yhdysvaltain armeijan tavaraa, rahdattuna saatana Suomeen, ja sitten me myydään sitä suomalaisella veropohjalla ja suomalaisella katerakenteella. Ja silti meidän amerikkalaisessa suunnatulla sivulla on ihan sama kampanja kuin kaikille muillakin, että hei amerikkalainen, osta kotimaasi tavaraa täältä maapallon toiselta puolelta Suomessa. Me ei hävetä näyttää meidän hintoja, koska jos sä et perusta verkkokauppaa sen takia, että sä et uskalla näyttää, kuinka kalleita sun tuotteet on, niin sun yritysidea on paska. Ja sun pitää joko uskaltaa kokeilla, että jos ne kuitenkin menis kaupaksi siihen hintaan, mikä on sulle kannattavaa, tai sitten sun pitää muuttaa sun toimintaa niin, että sä voit myydä siihen samaan hintaan kuin muutkin. Tai myydä jotain muuta. Yritystä ei ole pakko tuhota, mutta on erittäin tervettä todeta, että nämä tavarat, mitä mä myyn, niin mun ei kannata myydä niitä, mä rupean myymään jotain muuta. Mitäs sitten? Mä rupean käärin hihoja, kun tässä rupeaa hiki pukkaa, kun mä kiihdyn niin paljon tästä huutamisesta. Joo, sitten on myös semmoinen, että älä anna alennuksia, että se on ihan perseestä. Ei ole mitään järkeä antaa alennuksia. Miksi sä annat alennuksia, kun sä saat vähemmän rahaa? Kannattaa mieluummin tehdä sillään, että sun tuotteiden hinta on heti sellainen, millä se menee kaupaksi. Niin silloin asiakas voi ostaa sen nyt, jos sitä oikeasti kiinnostaa se ostaminen. Ja se ei lähde venaamaan sitä, että ne tulee joskus alennusmyyntiin tai se löytää jonkun kampanjakodin internetistä tai jotain muuta paskaa. Ja jos sun markkinointi toimii sillä, että sä saat myyntiä ainoastaan, kun sä annat alennuksia sun tuotteista, niin sun hinnat on joko vääriä, tai sitten sun tuotteet ei ole niin mielenkiintoisia, että ne menis täyttäin hintaan kaupaksi. Tärkeintä bisneksen teossa on pitkän kantaman myynti. Ja se tarkoittaa sitä, että pitkän tähtäimen myynti ja pitkän tähtäimen ajattelu. Ja se tarkoittaa sitä, että yritä saada asiakas kerralla kiinni ja myy sen loppuelämän ajan tavaraa tai palveluita sille kyseiselle asiakkaalle. Ja silloin se ensimmäinen kerta voi olla vaikka tappiollinen. Mä voisin tulla Rovaniemelle ja antaa 100 euroa jokaiselle, joka suostuu tilaamaan jotain varustelekasta, koska pääsääntöisesti varustelekasta tilaavat ihmiset jää kiikkiin ja tilaa jatkossakin varustelekasta. Paitsi, että tämä kyseinen metodi ei toimi, koska se, että mä jaan niille rahaa, niin kuin eräs kauppias siellä, niin se ei niin kuin tarkoita sitä, että ne on erityisen kiinnostuneita mun firmasta. Sen sijaan mä helposti käytän 100 euroa siihen, että ihminen saa niin monta kertaa kuulla varustelekasta ja varustelekan tuotteista, että se tekee sen ensimmäisen ostoksen, jonka jälkeen se on koukussa. Ja sen jälkeen se koko ostoprosessi, tuotteet ja kaikki on tehty niin, että sä haluat ostaa jatkossakin varustelekasta. Tämä on se ajatus. Ja me myös ääneen kerrotaan, että me ei anneta mitään alennuksia. Viime Black Fridayn aikana me itse asiassa nostettiin hintoja 30-70% valikoidusta tuotteista. Ja sitten nämä valikoidut tuotteet meni kaupaksi paremmin kuin normaalina päivänä. Mutta sellaista. Joka tapauksessa niin mua pyydettiin puhumaan hinnoittelusta, niin olen puhunut, mutta kuitenkin myös siihen hintaan, millä se tavara menee kaupaksi. Tavara tai palvelu menee kaupaksi ihan missä vaan. Ja älä ikinä anna alennuksia, niin saat enemmän rahaa. Postikulut kannattaa pitää kiinteinä ja pieninä. Meidän Suomen postikulut on 4 euroa, mikä on ihan silleen kokeilu, että me kokeiltiin vetää 0 euroa postikuluilla, mutta meillä oli muutamia semmoisia tuotteita, joiden hinta oli niin kuin 1 euroa ja 3 euroa, ja sitten me jouduttiin lähettämään niitä paketteina ihmisille, niin se ei ollut kannattavaa. Sitten me nostettiin postikulut 2 euroon, kaikki nämä 1 ja 2 euron, 3 euron tilaukset loppu.
Me saatiin vaan niin kuin käytännössä yli 10 € tilauksia, mikä oli sitten kannattavaa. Ja sitten me nostettiin hinnat 4 euroon ja täsmälleen sama määrä tilauksia kuin mitä 2 eurossa. Mutta toi tilausten, tai siis postikulut, niin ne ei liity millään tavalla siihen, että kuinka paljon sä maksat postikulusta, vaan se on ylimääräinen lisä, minkä asiakas on valmis maksamaan, mikäli se on valmis maksamaan. Kaikki asiakkaat ei ole valmiit maksamaan yhtään mitään. Ja pidä se pienenä ja kiinteänä, niin silloin menee paremmin kaupaksi. Mä just ostin Alankomaista fillarin, joka tuli 0 € postikuluilla. Ja se oli tosi hyvä juttu. Se oli hirveän helppo tehdä ostopäätös. Mä katsoin, että onko tämä fillari oikeasti nyt tämän 1500 € arvoinen, mitä se maksoi. Ja kyllä se vaikutti siltä. Ja sitten mä tilasin sen, ja siinä taisi olla palautusoikeuskin. Ostopäätös syntyi helposti. Samoin meillä Jenkeissä, niin meillä nyt on $9.99, mutta meidän pitäisi tehdä semmoinen koe, että me kokeiltaisiin vaikka $5 tai $4 postikuluja ja katsotaan, että saataisiko me sitten niin paljon enemmän tilauksia, että se kannattaisi, vaikka me otetaan vielä enemmän persnettoa postikulussa. Kun me lähetetään tavaraa Jenkkeihin, niin se on joku 13-14 € yleensä per paketti, mutta siitä me velotetaan vaan se 10. Niin, koska ei kannata ikinä pyytää 2-numeroisia summia, varsinkaan postikulusta. Tuo 999, niin se on vielä semmoinen Simon vaatehuoneelta hei, joka niin kuin menee hyvin läpi. Joo, ja mitä tulee noihin 9 senttiä hintoihin, niin aivan typerää on olla laittamatta 9 senttiä hinnan loppuun, koska se ei vaikuta asiakkaan ostopäätöksen mitenkään. Saat 9 senttiä joka tuotteesta enemmän kuin mitä pistä 90 hinnalla tai millä tahansa muulla hinnalla. Laita vaan aina 9 senttiä, niin ihminen ei lue sitä viimeistä numeroa sieltä. Me saadaan joku 4000 € kuukaudessa siitä, että me laitettiin 9 senttiä lisää meidän tuotteisiin. Aikoinaan me ei kehottu, kun se oli niin noloa. Sitten me kokeiltiin, että okei, kävi niin, että arvonlisävero nousi, ja sitten me laitettiin 9 senttiä, ja me melkein saatiin se takaisin, se menetetty raha, mutta ei kuitenkaan ihan. Ehdottomasti suosittelen 100 päivän ilmaisia palautuksia. Ja tässä on nyt hirveän tärkeää ymmärtää, että palautuksessa taas kerran kyse ei ole siitä, että mitä se palauttaminen maksaa, vaan kyse on siitä, että minkälaisen lupauksen sä teet asiakkaalle siinä vaiheessa, kun sä miettii, että voinko mä tilata tästä kaupasta. Ja jos sanot ilmaiset palautukset, niin se asiakas tilaa herkemmin. Ja antamalla 100 päivän ilmaiset palautukset, sillä asiakkaalle tulee sellainen tunne, että nämä on nyt tosi reiluja. Nyt mä uskallan tehdä tilauksen, koska mulla on vittu 100 päivää aikaa. Ja tässä on vielä semmoinen hauska juttu, että verrattuna 14 päivää, niin 100 päivällä tulee vähemmän palautuksia. Koska jos laitat 14 päivää ja sitten hirveästi ehtoja, että sitten niin sillä hetkellä, kun sä saat sen siellä postissa kätees, niin avaa se heti ja kato, haluatko pitää sen, koska jos menee yhtäkään yli, niin sä et saa palauttaa enää. Niin sä et halua laittaa tuommoista stressiä sille asiakkaalle, sä et halua laittaa sitä epäilemään, että niin onko tämä sittenkään hyvä. Mä haluan antaa sellaisen tunteen, että ei mulla ole mikään kiire, että mä haen sen kun mä ehin ja sitten mä vähän katselen, sitten mä vähän fiilistelen. Ja mä en niin koko ajan mieti, että pitäisikö mun kuitenkin palauttaa tätä. Niin toi ja sitten 100 on niin kuin, siis 100 ihan mitä tahansa. Datsun 100A, vähän hyvä. Niin 100 on hyvä luku, kannattaa käyttää sitä. Ja tää on taas semmoinen, mistä niin kuin, aina välillä mä mietin, että nyt mä poistun Facebookin verkkokauppiaat ryhmästä, koska mua vituttaa, kun ne saatana tyhmät pienyrittäjät ei vittu tajua, että sillä ei ole mitään merkitystä, että paljon palautukset maksaa yrittäjälle ja pitäisikö ne rahat pyytää asiakkaalta, koska kyse on siitä, että sä kerrot sen siinä vaiheessa, kun asiakas miettii, etteikö mä tämän tilauksen. Ja sitten sen jälkeen sä hoidat sen homman niin, että ihmiset ei palauta. Myy niin hyviä tuotteita, että kukaan ei halua palauttaa niitä, ja myy ne niin hyvin, että ihmiset tekee sen oikean ostopäätöksen heti. Ei ole mitään semmoista höpölöpää, että ihmiset tilas 5 eri paitaa ja palauttaisi 5 eri kokoista samaa paitaa ja palauttaisi loput, jos sä kerrot heti alkuun, että minkä kokoisia nämä paidat on. Me saadaan joku 5% meidän tilauksesta takaisin, ja suurin osa niistä on silleen, että jengi unohtaa noutaa se. Älä myy kassasivuosia pikavippifirmalle, koska ensinnäkin se ei ole hyvä tapa myydä. Suomalaiset tykkää maksaa verkkomaksulla, ja sen jälkeen parhaat ja nopeimmat on PayPal ja MobilePay ja siirto ja Pivo. Mutta tämä laskutushomma, niin se on varmaan jossain, missä ollaan aina tykätty pyörittää paperiin, niin kuin esimerkiksi Saksassa. Mutta en ikinä suosittele, että sä ylipäätään 24 kuukauden sopparilla sitoudut yhteen maksupalvelutoimijaan. Mutta varsinkin niin älä usko laskutusfirmoja.
Ne on kaikki pikavippifirmoja, jotka myy rahaa köyhille. Mieti siitä, että kuinka laadukkaita ihmisiä siellä on takana. Käyttäjätunnuksia kannattaa kerätä, mutta ei niin, että kun sä avaat ostoskoria ja haluat tehdä sen tilauksen, niin sieltä tulee silleen, että haluatko tilata kirjautumatta vai haluatko luoda käyttäjätunnuksen. Pyydä asiakkaan tiedot ja sitten sen jälkeen, kun asiakas on tehnyt tilauksen, niin sanot, hei, nyt se on salasanaa vaille valmis. Kirjoita tähän sun salasana, sun sähköposti toimii käyttäjätunnuksena. Kiitos ja hei hei. Unohtakaa koko SEO. Jos te kuuntelette tätä luentoa, niin SEO on asia, mikä tulee teille esille, siis Search Engine Optimization, mistä muistaakseni teillä on jopa yksi luento, niin älkää katsoko sitä luontoa, koska se on tarpeeton teille tässä vaiheessa. Tehkää teidän kauppa ihmisille, älkääkä Googlelle, ja miettikää sitten parin vuoden päästä, että miten tätä voi Google optimoida tätä meidän kauppaa. Mutta ihan heti alkuun tärkeintä on se, että ne ihmiset, jotka tulee teidän kauppaan, niin ne tilaa, eikä se, että mitä joku hakukone ajattelee tästä. Kannattaa asentaa Google Tag Manager ja ottaa käyttöön Google Analytics ja sitä kautta seurata, että mitä siellä nettisivuilla tapahtuu. Lisäksi Facebook Pixel, Facebook Catalog on pakollisia, mikäli sä haluat tehdä tehokasta mainontaa Facebookissa, joten asenna ne heti, vaikka et rupeaskaan mainostamaan Facebookissa, koska nämä on siis vakoiluohjelmia, jotka vakoilee sun asiakkaita ja kerää dataa, että mitä tuotteita ne selaa ja mitä muuta ne tekee sen sun sivulla. Ja sä voit hyödyntää sitä markkinoinnissa 6 kuukauden päästä siitä, kun sitä dataa on alettu keräämään. Eli pidä huoli, että jos et sä heti aloita Facebook-markkinointia, niin sä kuitenkin kerät dataa vähintään 6 kuukautta ennen kuin sä rupeat markkinoimaan siellä Facebookissa. Mitäs mulla oli tässä? Joo, verkkokaupan mittarit. No, kävijöiden määrä on luonteva mittari. Jos sulla on vähän kävijöitä, niin yleensä voisi olla enemmän. Ja tärkeämpi kuitenkin on se, että kuinka pitkä aika ne ihmiset viettää sen sivustolla. Jos sä laitat mainoksen, missä on isot tissit, niin sitten ihmiset klikkaa sitä mainosta ja sitten ne tulee sun sivulle, ja jos siellä ei myydä mitään isoihin tisseihin liittyvää, niin ne ei selaa pidemmälle, ja silloin ei oikeastaan mitään väliä, että kuinka paljon kävijöitä sun sivulla on, jos ne ei vietä siellä yhtään aikaa. Eli nämä on 2 mittaria, mitä kannattaa katsoa yhdessä, että sä haluat paljon kävijöitä, jotka viettää paljon aikaa sun sivuilla. Konversioprosentti on, että kuinka moni prosentuaalisesti kävijöistä ostaa sulta jotain. Se keskiarvo on jotain 2 ja Amazonissa se on jotain 10. Varustelekassa se on 1,78. Ja tietysti tämä kannattaa olla iso, että mitä isompi osa asiakkaista ostaa sulta jotain, niin sen enemmän sä saat rahaa. Mutta sitten toisaalta kannattaa miettiä, että jos sä oot vasta firman, niin eihän ihmiset heti usko suhun. Silloin sulla aluksi on paljon kävijöitä ja pieni konversioprosentti. Sitten sen jälkeen, jos sä tiedät sun markkinoinnin oikein, niin sun konversioprosentti rupeaa nousemaan. Sitten jos sulla taas on pitkään ollut firma, ja siellä käy vaan ihmiset, jotka on ennenkin tilannut sulta, niin sulla saattaa olla ihan helvetin se konversioprosentti, mutta pieni kävijöiden määrä. Eli yksikään näistä mittareista ei ole semmoinen, että se niinku sellaisena olisi tie onneen, vaan kaikki pitää aina ymmärtää siinä niinku laajemmassa kontekstissa. Ja sitten sun kannattaa seurata, että mistä ihmiset tulee sun sivuille ja mistä maasta ne tulee. Tämä jälkimmäinen on semmoinen, että siinä vaiheessa, kun huomaat, että tuosta ulkomaasta tulee tosi paljon ihmisiä, niin mun pitää ruveta markkinoimaan sinne, kertoa paljon postikulut sinne on ja niin edelleen. Sitten vielä lyhyesti markkinoinnista. En oikeastaan kerro, että miten markkinoidaan, mutta kerron 3 tärkeää asiaa. Tärkeää on ymmärtää, että kun sä avaat verkkokaupan ja sä rupeat saamaan sinne kävijöitä, niin kukaan ei osta sut yhtään mitään. Koska ensimmäisellä käyntikerralla sä et ikinä osta mistään verkkokaupasta yhtään mitään. Siksi markkinointi jaetaan 3 luokkaan. On on prospecting, eli sillä koitetaan saada ihmisiä, jotka ei ole koskaan käynyt sun sivulla. Ja tämä ei tuota rahaa. Eli silloin kun on verkkokauppa ja koitetaan saada ihmisiä käymään sinne ekaa kertaa, niin hyväksytään se, että konversioprosentti on pieni, mutta tulee paljon kävijöitä, koska se ei ole pointtikaan. Kuitenkin tärkeää on saada hyvälaatuista tavaraa. Et jos sulla on tissiliivikauppa ja sä et poista sun markkinoinnista miehiä, niin sä saat paljon kävijöitä, jotka ei osta yhtään mitään. Ei ihan turha maksaa niin kuin heidän hankkimisestaan siinä vaiheessa. Retargeting on se tärkein asia, mitä sun pitää tietää tästä hommasta. Eli silloin mainostetaan ihmisiä, jotka on jo käynyt sun sivuilla. Ja tässä otetaan liikenne ja tehdään siitä rahaa. Eli niin kuin vaihe 1 perustetaan verkkokauppa, sulle ei ole kävijöitä, prospectingilla viedään kävijöitä, mutta kukaan ei osta mitään. Okei, sitten siirrytään vaiheeseen 2. Nyt on kävijöitä. Näytetään niille, jotka on jo käynyt lisää mainoksia, mielellään sen perusteella, mitä ne on selannut.
niin sitten ne rupeaa ostamaan. Ne tulee uudestaan käymään, sen jälkeen ne on valmiit ostamaan ja silloin ruvetaan saamaan rahaa. Ja tässä vielä äskeisessä, jos sä oot ohjannut väärin ihmisiä, jotka ei kuitenkaan ole sun kohderyhmää sun sivuilla, niin sitten tietysti retargeting ei toimi. Eli tämän takia pitää olla tarkkana, että mitä tekee. Ja tämän takia kaiken maailman arvonnat ja muut niin kuin perseilykikat, niin ne on tosi huonoa markkinointia, koska ne ei kontrolloi sitä, että minkälaisia ihmisiä tulee sun sivuille. Sä haluat vaan sun potentiaalisia asiakkaita eikä ketään muuta sun sivuille. Ja sitten on re-engaging markkinointi englanniksi, ja tämä siksi, että sitten kun ymmärrätte, että jos osaatte arvata, että mitä tämä kirjoitetaan, niin kirjoittakaa se Googleen, niin löydätte sitten asiallista tietoa markkinoinnista. Niin uudelleenherättely on siis kanta-asiakasmarkkinointi, eli näytät mainoksia ihmisille, jotka on jo ostanut sulta jotain. Tähän periaatteessa vaaditaan suostumus, mutta jos et sä muista pyytää sitä suostumusta, niin et sä jää siitä kiinni kuitenkaan. Annat se Facebook-pikseli ja Google Analyticsin tagin, niin kerätä sulta vakoilutietoa ja sitten näytät niin kuin tietynlaista markkinointia heille, jotka on jo ostanut sulta jotain. Niin tämä on se porukka, joka kaikkein eniten ostaa. Ja esimerkiksi sähköpostimarkkinointi usein lähetetään vaan sellaisia, mitkä on jo kerran tilannut. Harvemmin ihmiset tilaa sähköpostimarkkinoinnin, sähköpostikirjaa itselleen, ellei ne ole jo ostanut jotain. Ja asiakkaan ei tarvitse tietää olla se kanta-asiakas, riittää, että se vaan tekee tilauksia ihan koko ajan. Näin, luontani päättyy tähän. Muista, valtterilindholm.fiissä on helvetisti hyvä asia, mikä sun pitää käydä lukemassa, ja sitten tietysti sä voit ostaa mut sieltä puhumaan tai kertomaan sulle, että mitä mä voin tulla sun luokse 3 tonnilla, kertoa sulle, että miten sun verkkokauppa pistetään pystyyn. Tämän jälkeen juon vähän vettä ja siirrymme kysymyksiin. Jees, kiitoksia paljon. Tuli paljon konkreettista tavaraa ja aloitetaanpa tästä nyt heti ensimmäiseksi tämmöisellä kysymyksellä, mikä tuossa ennakkoon on tullut. Eli miten aloittaa toiminta ketterästi, jos budjetti on pieni? Kun aloitetaan toiminta ketterästi pienellä budjetilla, niin silloin yleensä korvataan rahaa ajalla. Mm. Eli jos sulla ei rahaa esimerkiksi ottaa sitä Refoxia, mikä tosiaan maksaa 4,5 tonnia alkupaukku ja sitten 470 kuukaudessa, harvalla aloitteella firmalla on heti rahaa sellaiseen, niin sitten sä joudut käyttää paskaa järjestelmää, johon menee helvetin paljon aikaa ja elämä on vaikeaa, kunnes sä voit viimein maksaa siitä, että sä voit keskittyä olennaiseen. Mm. valtterilindholm.fi mä rakensin WooCommercen pohjalla ihan kokeillakseni, että miten tehdä ketterästi pienellä rahalla verkkokauppa, ja se oli kyllä tosi vaikeaa. Että mulla meni viikko rakentaa se mun nettisivu, viikko rakentaa sinne nettikauppa, ja sitten ainakin viikko sen jälkeen mennyt niin kuin siihen, että mun on pitänyt tehdä olennaisia muutoksia siihen nettikauppaan. Nyt mun pitäisi taas uudistaa se, ja mä aloitan, että siihen menee ainakin viikon työtunnit. Ja nämä on siis niin semmoisia viikkoja, milloin ei tehdä mitään tuottavaa, milloin vaan niin kuin rakennetaan infraa. Ja niin kuin mun tapauksessa tässä ei ole mitään järkeä. Mulla olisi rahaa ostaa joku asiantuntija tekemään se, jolla mä voisin itse keskittyä tuotteisiin ja myyntiin, jolloin mä saisin enemmän rahaa. Mutta toisaalta kun kyse on siitä, että mä haluan opettaa muita tekemään verkkokauppaa, niin sitten sen takia mä haluan niin kuin käydä katsoa, että miten pienet yritykset joutuisivat tämän tekemään. Ja mä haluan niin kuin tavallaan olla hereillä tästä asiasta. Mutta jos pitäisi nyt ketterästi pistää verkkokauppa pystyyn, niin mä pistäisin sen varmaan Shopifylle todennäköisesti. Ainakin mä lähtisin kokeilemaan Shopifyta. Mä en ole koskaan rakentanut Shopify-verkkokauppaa, mutta se mun kokemus WooCommercesta on sellainen, että jos sitä rupeaa itse tekemään, niin sä saat aika paskan verkkokaupan, jota on helvetin hankala ylläpitää ja jonka tekemiseen meni paljon aikaa. Ja sitten taas, jos sä maksat jollekulle WooCommercen tekemistä, niin silloin olisi oikeastaan kannattavampaa ottaa Refoxi. Mutta joo, Shopify tai WooCommerce, sen pohjalla mä lähtisin rakentamaan ja sitten mulla olisi niinku tavoite, että mä siirryn johonkin oikeaan järjestelmään heti, kun se vaan on mahdollista. Toki Shopifyssa on se mahdollisuus, että mä oon nähnyt ihan asiallisia kauppoja Shopifyn päälle rakennettuna ja niin kuin riippuu vähän liiketoiminnasta, niin se saattaisi olla semmoinen, mikä sitten niin kuin jäisikin käyttöön. Joo. Mä itse tein taas niin kuin oman verkkokaupan, jossa mä nyt tällä hetkellä oikeastaan vaan myyn mun omaa kirjaa. Niin mä otin nyt niin kuin koko paketin Squarespaceilta ja se maksaa vuodessa 288 €. Ja siinä on aika hyvä editori, että sen pystyy niin kuin aika päivässä tekemään. Et siellä on paljon pohjia, josta tehdä ja sitten siihen on niin kuin automaattisesti niin kuin laitettu, että sitä ei pysty niin hirveästi räätälöimään ja tekemään.
mutta sen saa niin kuin päivässä hyvinkin pystyyn. Niin mä en ole katsonut sun verkkokauppaa, mutta mä veikkaan, että siellä on paljon konversioesteitä. Ei, kyllä se aika suoraan, että kun sä meet, että osta kirja, klik, sulle tulee, osta. Ja ei siihen tarvitse, tiedot ja klik lähti. Joo, Squarespace ilmeisesti saa nykyään kotimaiset maksut ovat käyttöön. Mm-hmm. Joo, siinä on nyt niin kuin Stripe on niin kuin automaattisesti integroitu. Että sekin on niin kuin sillä valmiina, ettei tarvitse tehdä mitään. Squarespacella oli tuossa vähän aikaa sitten vielä sitten tosiaan se, että siellä käytännössä toimii vain PayPal ja luottokortit, ja se ei ollut sitten semmoinen, että sitä olisi voinut tehdä kotimaassa, että sun pitää aina tarjota se verkkomaksu sinne. Joo, se on niin kuin se, että kenelle se justiin tekee, että myykö sitä myöskin niin kuin ulkomaille. Kyllä. Ulkomaille, mutta että se, että näillä on tämmöisiä niin kuin valmiita paketteja. Jos se on niin kuin hyvin yksinkertainen, niin ne saa niin kuin myöskin niin kuin päivässä kasaan ja kustannukset on tuommoinen 200-300 vuodessa. Niin, periaatteessa WooCommercella on saisi vielä vähän halvemmaksi, että sitten sä saattaisit saada jostain hostauksen, niin kuin, en mä tiedä, satasella. Ja yhden tuotteen verkkokaupan tekee myös WooCommercessa niin kuin, kyllä. Hyvin helposti itse, mutta sitten just esimerkiksi, jos mä myisin fyysisiä tuotteita ja niitä olisi yhtään enempää, niin mä en enää kyllä käyttäisi WooCommercea. Sitten mä rupesin katsoa sitä Shopifyta ja minkälaista niin kuin lähetysintegraatiota sinne tulee. Toki nyt, jos mä perustaisin fyysisiä tuotteita myyvä kaupan, niin mä katsoisin hyvin vahvasti sitä, että löytäisikö mä jostain vuokravarastoa, joka sitten hoitaisi tämän varastoinnin lähettämisen mun puolesta. Joo, se on. Joo, täällä tuli just niinku kysymyksen sitten tästä Holvi-kaupasta. Se on ihan paska, ei kannata käyttää. Kaupasta, että joo, mä tiedän, että on nähnyt, että se on vielä, tai se, että siinä on niinku todella vähän niinku vaihtoehtoja. Niin mulla on siis mun Valtteri Lindholm Oy toimii Holvilla, ja mun tuotevalikoima on niin yksinkertaisesti, että mä olisin voinut laittaa se Holvi-kauppaan, mutta en halunnut Holvia kyllä kaupaksi. Että joku raja sentään. Joo, no mä kans katsoin sen ja tiedän, että on tuossa muitakin, jotka myy esimerkiksi, että hänellä on yksi kirja, jota hän myy, että tavallaan tämmöisen niin kuin yhden kirjan myyntiin se ehkä toimii. Mutta se Holvi on niin, se on niin ruman näköinen, että siitä tulee heti uskottavuus. No se on tietenkin tosi. Mulla niin kun mä myyn asiantuntijapalveluita, ja tosiaan se mun konsulttipäivä maksaa 3 tonnia, niin et sä sitä enää Holvilla myy sinne vaan. Niin ihmiset nauraisi mut tulos. Tai siis ne ei vaan ostaisi, kun se ei ole uskottavaa. Ja toinen sitten tulee se, että mä lasken, että jos mä myyn enemmän kuin 10 000 eurolla vuodessa, niin Holvin komissiot on isommat kuin esimerkiksi sitten Squarespacein. Että Holvi ottaa yli 0,5% enemmän komissioa, jolloin tietyllä tapaa sitten se tuleekin kalliiksi sen komissioiden takia. Että se, että jos sä myyt muutamalla tonnilla pientä, niin silloin se komissiolla ei ole niin paljon merkitystä, mutta heti jos sun niin kun myynti kasvaa 10 tonnia ja siitä mennään paljon yli, niin sitten sille konversiolla alkaa olla niin kun merkitystä myöskin. Kyllä. Myöskin, niin sitten tuommoinen kysymys, että sä puhuit tuossa niinku tuosta markkinoinnista, niin eroako teidän niinku markkinointi jotenkin eri lailla nyt niinku Suomi vastaan ulkomaat, vai että se, että te käytätte samoja kuvia, samantyyppistä retoriikkaa? Joo, meillä on käytännössä täysin yhtenevä markkinointi kotimaassa ja ulkomailla. Et meidän markkinointi on tosi vahvasti ennalta suunniteltua ja aikataulutettua. Et kun me lanseerataan uusi tuote, niin sen niinku lanseerauskampanja on suunniteltu etukäteen. Ja koska me teetetään itse meidän tuotteet, niin se pitää suunnitella se puoli vuotta etukäteen. Ja oikeastaan ainoat erot on se, että jos niin meillä on joku juhlapäivä, joka ei ole samana päivänä niin kuin jossain muulla ulkomaissa sama, niin sitten meillä saattaa olla Suomeen eri juttuja. Tai kun esimerkiksi me järjestetään festarit, paitsi tietysti tänä vuonna ei mitään festareita järjestetä, mutta yleensä me järjestetään joka vuosi festarit, no sekin on semmoinen, että me kyllä kerrotaan ulkomaalaisia ja me itse asiassa saadaan ulkomaalaisia asiakkaita käymään meidän festareilla. Mutta on niin kuin tavallaan tiettyjä juttuja, jotka liittyy suomalaiseen kulttuuriin tai suomalaiseen juhlapyhiin tai meidän kivijalkaan, jotka me sitten, niin kuin, joita me ei näytetä ulkomaalaisille. Ja sitten toisaalta me esimerkiksi niin kuin, heinäkuun 4. on semmoinen päivä, mikä on tosi iso myyntipäivä meille, mutta ei Suomessa. Aivan. Ei, tällaisia eroja. Mutta muuten niin eihän se pakka pysy hallussa, ellei me tee sitä samaa markkinointia. Ja siinä onkin just se pointti, että sen sijaan, että me ruvettaisiin, esimerkiksi me ei pärjätä Ruotsissa kauhean hyvin. Meillä on ihan ok myynti Ruotsissa, mutta se ei ole meidän tärkein ulkomaa. Se johtuu siitä, että meidän markkinointityyli ja materiaali ei oikein tehoa Ruotsissa. Et ei ne suutu, mutta kun ei ne myöskään naura, että niin oikein ei herää tunteita eikä mitään. Me ei saada sieltä sitä niin brändiä luotua kunnolla, niin sitten me saadaan ulkomaille
tai siis sen takia me mennään sitten niin kuin se maa edellä, joka luontaisesti toimii meidän markkinointiin. Ja sen takia meidän tärkein kohdemaa ulkomailla tällä hetkellä on jenkit. Et sieltä vaan löytyy semmoisia sekopäitä, jotka niin kuin tykkää meistä. Niin sitten ei tarvitse muuttaa meidän markkinointia, se on paljon tehokkaampaa tehdä samaa matskua, pysyä omana itsenään. Ja tämän takia esimerkiksi me ei Suomessa, meillä olisi tosi paljon hyviä tuotteita naisille, mutta me ei markkinoida Suomessa naisille. Meillä on niin kuin täysin hyödyntämätön potentiaali suomalaiset naiset, mutta se tarkoittaa, että meidän pitäisi tehdä erilaista markkinointimateriaalia, niin kuin mä just puhuin, heitä varten, ja on meille kustannustehokkaampaa tehdä nykyistä matskua ja saada miehiä Amerikasta kuin naisia Suomesta. Kyllä. Sitten mites sulla olisi niin kuin näkemystä siitä, että jos on niin kuin uniikit tuotteet, eli esimerkiksi tämmöisessä niin kuin museokaupassa, niin jokainen tuote on yksilö? Ei se ole mikään ongelma. Sitten vaan hinnoittelu pitää olla sen mukaista, että se niin kuin jaksat tehdä sen, mutta kyllähän meilläkin on uniikkeja tuotteita. Kun me myydään armeijan ylijäämään, me saada tuotteita, joita on 10 tai vaikka vain yksi, ja sitten me tuotteistetaan ne. Mm-hmm. Mutta sellaisten tuotteiden myynti ei ole kivijalassa yhtään sen kannattavampaa kuin nettikaupassa. Mm-hmm. Niin, niin se joutuu jokaiseen tekemään aika paljon töitä. Niin, kyllä sä joudut sen saman työmäärän tekee toisaalta sitten myös kuitenkin siellä myymälässä. Että jos se tuote niin kuin myy pelkästään kuvalla, tai jos se tuote myy vaan että tässä on hyllyssä tuote, mitä ei missään muualla, ja asiakas ostaa sen tietämättä siitä mitään, niin kyllä se ostaa sen, jos sä laitat sitten vaan kuvan. Ei se niin kuin sit vaadi sen enempää. Mutta paremminhan se menisi kaupaksi, jos sä olisit siellä kivijalassa höpöttämässä asiakkaan korvaan, tai jos sä kertoisit nettikaupasta, missä on kyse. Niin, että jos se on niin uniikkeja, niin siihen voi aina sitten myöskin ehkä katsoa, että liittyykö siihen jonkinnäköinen tarina, niin, jolloin sen arvo nousee. Niin, kyllä. Arvo nousee. Tuossa nyt oli yhtä kohinaa siitä, että minkä takia nyt tämän yhden lentäjän mitalit sitten ilmeisesti maksaa paljon enemmän kuin monen muun Suomen sodissa olen niin kuin mitaleista, että mikä siihen sitten liittyy, että onko siellä sitten joku lentäjässä tarina sitten taustalla, tai että jopa niin kuin voi olla, että tarinakin sitten myy. Niin, joo, ja sitten siis tuohan sitten menee niin kuin esoteerisen tason juttuihin, että siinä vaiheessa, kun se tuotteella rupeaa olla jotain muuta kuin käyttöarvoa, niin sitten se on vaan niin kuin myyjästä kiinni, että saat se luotua semmoisen pöyhinän tai tuotteen ympärillä, että siitä ruvetaan maksamaan. Että esimerkiksi niin kuin arvotaide, niin sitähän ei osta sen takia, että on nättiä, vaan sen takia, että on sijoitus ja joskus se maksaa vielä enemmän. Mutta jos kaikki vaan tottaisi, että ei meillä ole rahaa tauluihin, niin sitten ei maksaisi yhtään mitään. No niin, mennäänpäs keskustelemaan sitten tästä asiasta, että tässä on tullut näitä kysymyksiä palveluista, eli millä tavalla sitten niin se, että kannattaisi niin kuin lähteä myymään, että jos meillä on niin kuin digitaalisia tuotteita, että ne on videoita, dokumentteja. No, digitaaliset tuotteet se ei niin kuin eroa fyysisistä tuotteista oikeastaan mitenkään. Nyt kun mä pistän mun videoverkkokaupan pystyyn, niin se kyllä menee ihan samoilla jutuilla kuin varusteleeka. Että todella niin kuin simppeli. Jokainen tuote on kuitenkin, niin kuin, että tässä on nyt mun verkkokauppaluento video, osta se. Ja kävit katsomassa sitä verkkokauppatuotevideota. Tässä on sulla retargetin markkinointi Facebookissa, hei, tässä on nyt 2 minuuttia mun luonnosta. Jos sä haluat nähdä loput, niin tule ja osta. Ja oikeastaan niin se on vaan, siis se on tosi helppoa, ja sitten se verkkokauppa-alustan valinta on sillä lailla helpompi, että sun ei tarvitse sitä fyysisten tuotteiden vaivalloista siirtelyä miettiä, niin sitten se vaatii tosi paljon vähemmän toiminnanohjausjärjestelmää, ja saattaa jopa toimia ilman toiminnanohjausjärjestelmää. Mutta sitten esimerkiksi kun mä oon myynyt live-luentoja, niin se on ollut jo aika haastavaa, että siinä se niinku... Niin, eli miten tämmöinen, jos niinku pitää varata aikaa kalenterista? Niin. No se vaatii ajanvarausjärjestelmät. Kyllä esimerkiksi Refoxistakin muistaakseni löytyy ajanvarausjärjestelmä. Ja sitten WooCommerceen nyt esimerkiksi, tai tosi moneen verkkokauppaan, niin saa plugarina jonkinlaisen ajanvarausjärjestelmän. Eihän mä nyt käy parturissa, ellei mä voi etukäteen varata aikaa, että mä haluan tulla tuolloin. Ja sitten mä katson, että kuinka isot tissit sillä parturilla on. Mites tuosta, niin tuossa jo oli kysymys, että onko sitä, että onko sä katsonut, että miten tuohon WooCommerceen, niin minkälainen toiminnanohjaus sopisi? Siis se pitäisi etsiä erikseen toiminnanohjausjärjestelmä, joka integroituu WooCommercen kanssa, ja silloin elämä helpottuisi. Että se WooCommerce yksinään tai niin yksittäisillä plugareilla täydennettänä niin on ihan vitun hirveä toiminnanohjausjärjestelmäksi. Ja jengi rakastaa sitä, kun se on niin semmoinen, mikä voi itse pistää pystyyn, ja sitten se on myös helppo pientä jobbareiden ruveta myymään WooCommercen osaamista. Mutta kyllä mä niin kuin yhden WooCommerce-kaupan pystyyn pistäneenä, niin edelleen palaisin siihen, että siinä on vaiheessa, kun sä maksat siitä, että joku muu tekee tämän, niin usein sä saat parempaa
palvelua, kun sä ostat vähän isommalta firmalta heidän oman tuotteen, kuin että sä maksat yksittäiselle koodarille WooCommercen puukottamisesta. Siinä saa ihan hyviä aikaa, ja WooCommerce, suurin osa suomalaisesta verkkokaupasta pyörii WooCommercella, ja he ovat ilmeisesti erittäin tyytyväisiä siihen, mutta toisaalta suuri osa suomalaisesta verkkokaupasta on paskoja, eikä ymmärrä sitä, että niin kuin yrittäjän aika pitäisi käyttää markkinointia tuotteeseen eikä mihinkään muuhun. Niin silloin sitten se WooCommercen kanssa räpältäminen voi tuntua ihan hyvältä. Joo, ja mullakin on niinku se, että lähinnä, niinku, koska mä oon ottanut sitten niinku, Gmailiin tämmöisen Strake-nimisen CRM, joka on niinku yhdelle henkilölle ilmanen vielä, niin se tarkoittaa sitä, että mä oon vaan laittanut, että Squarespaceista tulee lomake suoraan Gmailiin, josta mä voin sitten sen niin täkätä suoraan sitten niin Strakeen putkeen, jossa mulla on sitten niin vaiheet, mitä mä sille tein. Et sillä tavalla se niin hyvinkin niin yksinkertainen, että laittaa vaan niin sähköpostin kautta tulemaan sen ja sitten sähköpostiin integroituva. Niin mitä sä teet siellä? No siis sillä, että mulla niin tulee... Fyysisesti teet? Mitä fyysisesti teet? Mitä tapahtuu? Joku tekee tilauksen, sun pitää vastata sähköpostiin? Ei, vaan se, että se tekee niin kuin Squarespaceissa tilauksen, se tulee sähköpostiin ja se sähköposti mulla on niin kuin automaattisesti integroitu sitten CRM, jolloin mä saan sen niin kuin tilaukseksi ja sitten kun mä teen sille jotain, niin mä aina siirrän sitä sitten niin kuin putkessa eteenpäin. Kuulostaa tosi vaivalloiselta. Mä niin kuin itse hakisin nimensä vaan semmoisen ERPin tai CRM, jossa niin kuin sulla on kaikki tilaukset putkessa ja sitten painat piip-nappia ja sitten tulee, niin kuin, että näin muuta lähetyslappua. On, mutta että nyt tavallaan niin kuin, nyt kysymys on siitä, että mä teen jonkun palvelun, vaikka kirjoitan blogin, niin sitten se tulee mulle niin kuin jonokohtaan, että kirjoita blogi. Ja sitten mulla on se, että mitkä blogit mulla on siellä jonossa. Ja sitten mä niin kuin aikataulutan ne itselleni. Ja sitten mä voin niin kuin laittaa, että nyt blogi on kirjoitettu, nyt se on lähetetty, nyt se on laskutettu. Niin kuin tällä tavalla, että se on niin kuin yksinkertainen niin kuin tapa käyttää esimerkiksi niin kuin sähköpostissa vaan niin kuin sitä, niin kuin hallitsee itse sitä niin kuin oman työn niin kuin jaksottamista ja näkee sitten sieltä putkessa, että mitkä menee missäkin vaiheessa. Missäkin vaiheessa. Ja sittenhän on niin kuin tämmöisiä niin kuin, softia, niin kuin Calendly, että asiakas voi niin kuin suoraan varata sun kalenterista. Silloin sun täytyy totta kai pitää sun kalenteri ajan tasalla, että asiakas voi suoraan tikata sieltä sitten, niin sulta sitten niin kuin vapaita sloteja. Ja ainakin HubSpotillakin taitaa olla ilmainen HubSpot Meet, yhdelle ihmiselle on ilmainen. Mutta sitten näissä on heti se, että jos sä otat tiimit, että teitä onkin 2, 3, 4, joiden kalentereita se rupeaa katsoa, niin silloin se rupeaa yleensä maksamaan. Ja mulla on niin projektina rakentaa julkinen sauna Porvooseen, niin mä siinä nyt sitten mietin sitä, että yksi vaihtoehto on tehdä WooCommerce ja ottaa kalenterityökaluja ja sitä kautta myydä niin yksityistilaisuudet siihen, tai toinen on sitten vetää booking.comin kautta. Että sitten kanssa majoituksessa ja tämmöisessä jutussa niin kannattaa harkita sitä, että käyttäisi pelkästään booking.comia tai Airbnbtä, ja se on sitten se verkkokauppa. Että mikäli sieltä saa tavallaan itsestään, jos sulla on tarpeeksi hyvä palvelu tarpeeksi hyvällä sijainnilla, niin sä saat Bookingista tai Airbnbstä saada, tai molempia yhdessä käyttäen, niin saada niin paljon, niin täyteen sun kalenteri, että sun ei tarvitse käyttää niin tehdä itse yhtään mitään muuta kuin pitää se tila käytössä ja siistinä. Niin tämä on myös semmoinen, mitä kantsisi toisaalta harkita, mutta sitten nämä on taas hankalia siinä vaiheessa, kun ihmiset luontaisesti ei löydä niin näistä palveluista ja sun pitää ruveta markkinoimaan niitä, niin sitten se niin kuin oma varausjärjestelmä on helpompi. Mutta siinä jos sä annat 15% komissiota niille, niin se on kannattavaa silloin, kunhan sä vaan et itse tee mitään sen markkinoinnin eteen. Sitten jos sä rupeat tekemään itse markkinoinnin eteen, niin sitten kannattaa katsoa, että kannattaako antaa komissiota vai ei. Mutta sekin on niin kuin yksi selkeä vaihtoehto, että jotkin palvelut ja varsinkin majoitus ja tämmöiset palvelut, niin niistä kannattaa harkita näiden alustojen käyttämistä ja sitä, että ei ollenkaan loisi omaa järjestelmää. Mutta toi on vähän niin kuin just se, että tässäkin jos ajatellaan niin kuin palveluita, niin siinä on kuitenkin aika monta erityyppistä. Just se, että myyksä sä vaan niin kuin jonkun slotin aikaa vai se, että sä myyt sen palvelun, mutta sä joudut just niin kuin hallitsemaan sitä ikään kuin projektina. Eli oikeastaan se sun toiminnanohjaus onkin projektihallintaohjelmisto, mikä sä tarvit sitten sinne, jossa siellä on niin kuin monta vaihetta ja kommunikaatio ja ehkä sitten just se, että sä hallitset sen oman kalenterin. Ja totta kai sitten se, että jos sulla on niin kuin tiimiä siinä, niin sitten tulee se, että paljonko me voidaan oikeasti myydä. Joo, mulla on niin kuin itse mä teen ton niin, että mulla on hinnat niin korkeina, että mulla on vähän asiakkaita. Ja sitten mä käytän niin kuin enemmän aikaa markkinointiin, että mä käytän niin kuin, se on mun projektin hallinnallisesti mulle helpompaa käyttää
paljon aikaa markkinointiin, saada harvoja hyvin maksavia asiakkaita, ja sitten sitä kautta niin kuin on sekä elämänlaatu paranee, että sitten se on niin kuin projektihallinnallisesti mulle toimiva. Mutta tietysti mulla on se etu, että mulla on sitten semmoiset kannukset, joiden avulla saakin sitten niitä hyvin maksavia asiakkaita. Kyllä. Onko täällä vielä sitten eli kysymys on se, että ainakin itsekin niin kyllä suosittaisin, että eli myös palvelumyynnille oma ERP, niin kyllä mä näkisin, että semmoinen niin tarvitaan. Ja palvelumyynnissä tosiaan hirveän tärkeää on muistaa se, että se verkkokaupan perustaminen pakottaa sut tuotteistamaan sen palvelun. Että se ei voi olla semmoinen soita ja kysy lisää, vaan sun pitää miettiä, että mitä kaikkea mä teen, miten sen voisi niin kuin muodostaa tuotteiksi, selkeästi hinnoiteltaviksi kokonaisuuksiksi. Ja kun tämä tehdään, niin silloin pystytään esittelemään näitä selkeitä paketteja hintoinen asiakkaalle, jolloin kyllä saa helvetin paljon enemmän asiakkaita. Ja sitten jos menee niin kuin yhdistelmäksi palvelua ja fyysistä tuotetta, niin taas kerran kannattaa miettiä, että saisi sen niin kuin kiinteiksi kokonaisuuksiksi. Että esimerkiksi lämpöpumpuista, niin Lämpö Ykköselle suosittelen vahvasti, että he luopuu heidän alkaen hinnoittelusta. Että se olisi niin kuin 2700 € lämpöpumppu asennettuna koko maahan, piste. Ja sitten katsotaan sitä, että okei, joku keissi oli semmoinen, että 3 päivää piti vetää johtoja ja kaikkea muuta vastaavaa ja meni reippaasti tappiolle, mutta kun pystytään selkeällä paketilla myymään koko maahan, niin se on markkinoinnillisesti niin helppoa, että sitten viivan alle niin kuin koko toiminnasta jää enemmän. Niin, että sulla on sitten helpompia keisejä, vaikeampia keisejä ja sitten sä pystyt niin kuin volyymilla ja tilastollisesti katsoa, missä kohtaa sulla on esimerkiksi se hinta, että se toimii. Joo, silloin se ei haittaa, että vaikka siellä johdossakin sit tupellettaisiin vaikka 5 päivää, just näin. Kun sulla on 5 semmoista, jotka sä voit tehdä puolessa päivässä. Ja tämä on myös, mihin toisaalta toimii tämä mun myynti, mutta sitten se sama logiikka toimii sitten tavaramyynnissä just postikuluja ja palautusten ja tämmöisten asioiden kanssa. Ja esimerkiksi niin kuin se fillari, Valkon vastamelukuulokkeet on sellainen, että he lupaavat myydä omakustanne hintaan varaosia, jos siitä menee rikki jotain. Niin se on niin kuin erikoista, että just se niin kuin yleensä kaikkein kannattavin liiketoiminta tehdään tappiolliseksi liiketoiminnaksi, mutta se on markkinointilupauksena kuulokkeiden kanssa ihan helvetin hieno, koska niin kuin, kyllä harmittaa, että sulla on 200 € kuulokkeet, sitten niistä irtos piuha ja sun pitää ostaa uudet kuulokkeet. Ja piuha 50. Niin. Omakustannushinta 3 €. Just näin. Kyllä. Niin, mitäs tosiaan jos toimii yksin ja tekee tuotteita, myyntiä ja myös palveluita, niin että mikä olisi niin kuin sellaiselle hyvä, järkevä alusta? Mikä olisi? Niin se riippuu, siis varmaan Shopify, mutta et jos tekee yksin, niin sitä tärkeämpi olisi, että sulla olisi, että koitat vaikka pankkilainalla hankkia semmoisen alustan, joka sitten vähentää sen niin kuin kaiken epäolennaisen työn määrää. Että sitten niin kuin aina kun sä kosket hiireen ja näppäimistöön, niin ellei sun tehtävä ole piirtää hiirellä tai kirjoittaa näppäimistöllä juttuja asiakkaalle, niin sä teet jotain, mitä sun ei pitäisi olla tekemässä. Niin silloin pyri hankkimaan, löydä järjestelmä, joka niin kuin, palvelee sun työtä niin, että sulla on mahdollisimman vähän sen järjestelmän kanssa tappelemista ja sitten mahdollisimman paljon pystyy keskittyä tuotteisiin ja myyntiin. Kyllä. Ja sitten tietysti yksin yrittäjälle niin aina neuvo on se, että tee niin paljon fyrkkaa, että sä rupeat palkkaamaan ihmisiä tekee sun työn niin, että ne saa sitten vähemmän rahaa kuin sinä ja sä saat siivun jokaisesta ja sitten palkkaamaan paljon ihmisiä yhtäkkiä sun ei tarvitse tehdä työtä ollenkaan. Kyllä, niin se on aina eliminoida sitten se oma työn osuus. Semmoinen kysymys oikeastaan tuli tuosta vielä sun puheesta, että onko varusteleikalla joku systeemi, että mitä varusteleika tekee, jos meneekin väärä tuote, väärä koko tai on myyty, ei ota? On joo. No ensin se, meillä on, tätähän tapahtuu. Meiltä lähtee niin paljon tavaraa, että kyllähän meillä ei ole ihan virhepromille, mutta meillä on promille 10% meidän virheet. Ja sitten meillä on, se jää niin kuin varasto selvittää, että miten näin pääsee käymään ja tutkii, voidaanko järjestelmää muuttaa niin, että näin ei ikinä käy. Ja sitten sen jälkeen asiakaspalvelu ottaa asiakkaaseen yhteyttä, että nyt valitettavasti kävi näin. Ja sitten yleensä niin kuin, otetaan kovaa kakkosen, jos asiakas niin haluaa. Et tarkoitus on niin kuin, pitää se asiakas tyytyväisenä hinnalla millä hyvänsä. Ja yksittäinen tilaus saa mennä hyvinkin voimakkaasti tappiolle, mikäli se niin kuin, johtaa siihen, että asiakkaalle tulee sellainen kuva, että nyt oli tosi hyvä.
Joo, mäkin itsekin tein sillä tavalla, että joskus tapahtuu sillä tavalla, että tuote ei päädy asiakkaalle. Ja kun oli niin kuin kysymys mun omasta kirjasta, niin mä vaan laitoin kysymättä niin kuin mitään, niin vaan uuden kirjan heti saman tien liikkeelle. Joo, just tämä on niinku, että tulee esimerkiksi verkkokaupparyhmässä paljon sitä, että asiakas väittää, että ei ole saanut tuotetta, mutta minä epäilen, että asiakas huijaa. Niin älä anna epäilykselle sijaa, vaan lähetä asiakkaalle vaan se uusi tuote. Et jos tätä tapahtuu nyt niinku pari kertaa vuodessa, niin se, että nyt niinku joku tuhma ihminen saa yhden kerran tuotteen, vaikka ei olisi ansainnut sitä, niin se on pienempi hinta kuin se, että sä rupeat syyttömiä syyttämään ja käytät sun arvokasta työaikaa niinku täysin epätuottavaan toimintaan. Et käytännössä ikinä paskojen kusipäisten väärässä olevien asiakkaiden kanssa ei pidä jäädä riitelemään, vaan hoitaa se tilanne mahdollisimman nopeasti niin, että se on alta pois. Ja useimmiten siinä selvitään sillä, että otat tästä rahaa tai tuotteita ja niin kuin, that's it. Sitten on tietysti jotkut, meillä on niin kuin, joitain ihmisiä, joilla on henkisiä ongelmia ja mä uskon, että ne ei oikeastaan edes tee sitä pahuutta, vaan ne vaan niin kuin, heidän elämänhallintansa ei kunnossa. Ne tilaa postiennakolla meitä tavaraa eikä nouda sitä. Niin sitten meillä on se musta lista, että kun sä oot 20 kertaa tilannut, että kannoutan, niin me ei enää lähetetä. Mutta ei me niille lähetetä, niin kuin, me ei lähetä riitelemään, vaan me vaan niin kuin, ei enää lähetetä sen tilauksen. Aivan. Mutta jees, tässä oli suurin piirtein, meillä alkaa olla tosiaan toi aika jo purkissa. Kiitoksia paljon, Valtteri. Tässä tuli kyllä hirveän paljon niin kuin tietoa siitä, että millä tavalla niin kuin myydään verkossa ja verkkokaupassa. Ja tosiaan seuraavalla kerralla meillä on sitten Jonas Blomqvist Mustista ja Mirristä, ja silloin me mennään nimenomaan tuohon varastointiin ja logistiikkaan vielä tarkemmin sitten siitä, että missä se varasto kannattaa sijaita ja millä tavalla sitten myydään Suomen sisällä tai ulkomailla tai mitenkä, niin mennään sitten niin kuin tarkemmin sitten siihen sisältöön. Mutta eikä me sitten ruveta laittaa taas kamerat kasaan ja täällä Espoo hiljenee ja palaamme viikon päästä sitten uudestaan logistiikan ja varastoinnin teemoilla. Jes, kiitoksia. Kiitos kaikille. Moi.